suku tulee live-lähetyksen puhelimesta, niin sitten, että ne ei kuulu tänne. Tervetuloa kaikki. Kommentoikaa heti, miltä ääni kuulostaa, niin jos tarvitaan muutoksia, niin laitetaan muutoksia tulemaan. Tässä on taas vedetty, niin kuin kuvasta näkyy, niin on johtoon vedetty aika paljon tähän. Pistä Mikko vähän jotain äänitestiä. Moro kaikki. Iltaa. Tervetuloa perjantai-liven pariin pitkästä aikaa. Mikko Jääskeläinen vieraana ja niin kuin aina, keisari Nokian Panimo tarjoaa keskustelujuomat ja kukaan ei kommentoi mitään, toivottavasti ääni kuuluu. Mutta Mikko Jääskeläinen studios, mitä äijä? No ei mitään. Hyvä kuuluu. Kävi jättää kepun jälkiä tuossa tulomatkalla. Niin kuin sinne poluille niitä. Kävi joo, mutta koitin ajaa ihan kaikki kurapaikat, etten syyllistynyt mihinkään raskauttaviin rikoksiin. Ei pitäisi aamulehdestä joutua lukemaan. Mm. Ja sitten sanotaan nyt jo tässä vaiheessa, että hotline on myös auki, mutta kun mulla on nyt toi auksiviritelmä systeemi, tässä pitäisi olla nyt kaikki niin kuin tosi hyvin kohdillaan, mutta me ei tuossa testipuhelussa ei saatu silleen, että Jääskeläisen mikrofoni tulisi tuosta niin kuin auksista ulos tuohon puhelimeen, mutta katsotaan myöhemmin, jos joku muistaa sen numeron, niin saa soittaa, mutta sano sen numeron sitten myöhemminkin. Mutta mikä fiilis oli tulla liveä? Tuossa niin kuin itse ainakin jännittää taas ihan sika paljon, tämä on aina jotenkin niin kuin sama homma tässä. Keskityt sä nyt siihen puhelimeen? Joo, mä yritän saada tänne niin kuin chatin näkyy, mutta mulla menee toi virran säästö koko ajan. Joutuu töpöttää tätä näyttöä 2 tuntia. Mm, kato, Paulus on linjoilla töttöröä. Ja tämä on tosi hyvä nyt, että kun tästä näkee noista, tämä en tiedä näkyykö nämä kaikille, vaan näkyykö noin vaan mulle noin rattaat tuolla chatissa. Niin kuin, kuka on jäsen ja kuka on niin kuin oikein supporttaa. Ja Sakulla on ainakin ratas tuossa. Mm. Mites mieltä sä oot siitä, Jääskeläinen, että kun mä oon kysynyt, että ketä pitäisi ottaa vieraaksi, niin sä oot ollut yksi kysytyi. Tai sitä on muutenkin jotenkin kommentoitu sitä, että Jääskeläinen pitäisi saada. Se on erittäin hämmentävää. Olen todella otettu. Mm. Kyllä. Ja tämmöinen tavallinen suomalainen mies, niin kyllä tässä herkistyy tällaisesta, niin kuin että ihmiset haluaa kuulla, mitä mulla on sydämellä. Mm. Mitä sulla on sydämellä? Varmaan paljonkin. Luulen. Mm. En mä tiedä. Me just tuossa mietittiin, että me ei puhu pyöräilystä vai me ei puhu jostain ihan muusta. Kyllä tämä live on vähän haastava konsepti. Nuo videot on kyllä silleen hyviä, että voisit soittaa aina perään, että jos haluaisi jotain sensuroitavaa. Nyt tuntuu, että joutuu pitää olla vähän kielikesken suuta. Niin, ja sitten just kun ei ole sitä kohinasuojaa tuossa mikissä, joutuu 2 tuntia pidättää hengitystä vielä. Niin, että se ihan paniikin se kaikki, mutta kyllä se tästä keisari auttaa. Tässä voidaan nyt heti ottaa tätä interaktisuutta. Mä en valitettavasti, mun on välillä vaikea lukea kaikki noita kommentteja ja sitten keskittyä tähän keskusteluun, mutta Veeti Järvinen avaa tuolta chattiboksista keskustelua, että mielipiteitä tämänhetkisistä säistä. Siis nythän on hyvä sää, mutta mä itse henkilökohtaisesti mä oon aina luullut, että mä en ole helle ihminen, mutta nyt kun oli ne ekat hellepäivät oli tukalia, mutta mun kroppa tottuu muutamassa päivässä siihen hellehommaan. Ja sit jotenkin niinku täysin rinnoin nauttii siitä, että mua vähän harmitti, että alkoi säät viilenee. Se 2530 niinku toimii itselle aika hyvin. Mites muuten sun, sori, saat vastaa tuohon sääjuttuun kohta, mutta miten sun toi niin kuin synnynnäinen aurinkosuoja ihossa. Todella huono. Niin. Todella huono. Siis silloin toissa kaudella, kun ajettiin OG-riavut päällä, niin mulla oli ihan niin kuin tosi pahoja ongelmia sen palamisen kanssa kaikissa kisoissa. Siis ihan järkyttävää näköinen. Pitäis muuten, sori keskeytä, mutta pitäis laittaa sitten Messilän, kun eikö niistä kaikkien rusketusrajoista on? Ainakin Veikolla on tosi hyvät kuvat niistä rusketusrajoista. Mulla on niinku verkkokalvoilla ainakin ne. Mm, pitäisi laittaapa somea jakoon, etsitään niitä vanhoja kuvia. Tiimiläiset sai hyvät riepurusketusrajat. Se oli niinku poltto merkitty. Mm. Niinku se
ihminen. Mutta mites toi sää muuten? No, itse kans en ole pitänyt itseäni helle ihmisenä, mutta nyt mä oon niinku valmistautunut tuleviin vuosikymmeniin ja mä oon silleen opetellut kans hengittää syvään hellepäivinä ja silleen nauttia. Toisaalta ihan siistiä, semmoinen hyvä antautumisen tunne semmoiselle valumiselle. Tarkoitatko, että olet valmistautunut tulevaa, että sä uskot, sä oot vahvasti ilmastonmuutosuskovainen? No joo, mä vähän silleen toin tätä keskustelua tälleen. Ihan vaivihkaa. Niin. Muistatko silloin, siis oliko alapelti tämä, kun me puhuttiin politiikkaa? Sitten niin kuin alkoi jengi katoa täältä livestä. Joo, ei mennä siihen. Mutta niin, jokainen voi. Mä en niin kuin mitenkään mainosta mitään kantaa missään asioissa ikinä. Käyttäjä El Hombre, miten se lausutaan, kysyy, mikä paita Jääskeläisellä? Aika jotenkin saatanallinen. Joo, nyt shoutoutit tuonne kotikylille Nummelaan kavereiden death metal -yhtye. Enragement. Selkeällä lukee tuossa. Enragement. Löytyy Spotifysta sinne vaan. Kesästä soundi. Toimiko myös talvella? Toimii myös talve. 4 vuoden musiikki, niin kuin Vivaldi. Kova. Se on monet retkeilykamat on niin kuin 3 vuoden ajan juttuja. Mutta tuo on niin kuin next level. Toi toimii varmaan ehkä niin kuin -30 asti. Timo Salesto kommentoi tuolle, että keskuspuiston polut on aika märkeä ja pehmeitä. Kuinka paljon sä ajoit polkuja tänään? En mä hirveästi ajanut, mutta ihan totta kyllä. Oli aika löllöä. Mutta siis sitä vettä, aika nopeasti ne menee, koska nythän on ollut niinku tosi tosi kuivaa, mutta sitten on tullut myös vettä aika paljon. Me käytiin siellä eilen Kokoniemessäkin, niin aika niinku kaatamalla tuli, vaikka ei pitänyt tullakaan mitään. Niin, no joo, semmoista lätäköitymistä. Että olihan sielläkin pari lipi eteen kertynyt semmoista. Mutta ei mitään semmoista jatkuvaa niinku löllöä mun mielestä. Toi Miro Varjonen kysyy, ootko kesällä käynyt Luolavuoressa? Se on nyt meinaan tosi hyvä. Tiedätkö, mikä on Luolavuori? Minä. Niin. Ei kun niin, minä varmaan. En. En mäkään. Miro voi kommentoida sitä, katsotaan sitten, jos ollaan käyty. Konsta Kettunen kysyy, että miten, tämä on erittäin hyvä, kirjoitusasu on oikein, mites Bykes Bark -kiertue, onko jatkumoa tiedossa? Ei nyt ainakaan ihan just, koska mä lähden nyt ensi viikolla lomalle ja sitten mulla menee niinku pari viikkoa ja katsotaan sitten, kiinnostaa kyllä noin, siis nyt täytyy sanoa, että toi, niinku, toi bike park -homma käy myös lompakon päällä aika raskaasti ja niinku nyt joutuu vähän miettimään, että miten sitä pystyy tekemään, mutta siis kiinnostaa kaikki paikat, mutta sitten tolleen logistisesti, niin se on vähän hankalaa, että ne on nämä niinku lähimmät. Tornarissa ei ole muuten tullut käytyä, mutta siellä on viime vuodelta video, mutta Porvoo, Nuuksio, Kalpis ja sitten tosiaan Sappe oli nyt, kun me tultiin sieltä Laajiksesta takaisin, niin se oli siellä. Joo, mä olin käynyt viimeksi toissa kesänä mestarin kanssa. Barkis, Suomessa. Tai mä niinku sitten Levin kisassa oli pari mutkaa. Mä en tiedä, onko tämä nyt liian kova aasinsilta tästä, mutta siis mehän tavattiin ensimmäisen kerran. Tämä on sellainen asia, mistä mä oon halunnut aina keskustella. Mehän tavattiin ensimmäisen kerran siellä Koksussa. Ja mä en tiedä, sä olit varmaan niinku ehkä Tomin kaaja tai jonkun. Mä olin tosi vihanen. Niin, ja sitten siis niin kun mä pidin sua semmoisena tosi introverttina, ylimielisenä tyyppinä, sun niin kun silloinkin puoti sääret verta, ja sitten me toisen kerran tavattiin Myyrät Railsillä, dirtti hommia, ja sulla oli hirveä krapula silloin, sulla ei tullut pissaa koko päivänä, ja silloinkin mä pidin sua semmoisena angstisena, jotenkin vähän teinijätkänä, ja sitten sulla oli se asenne, niin kun, että mä oon tämmöinen BMX-jätkä, joka niin kun jutpaut välittää, niin kuin yhteiskunnan sääntöä ja rikkoo kaikki kurbit ja kaikkea muuta, mutta sitten mä oon oppinut niin kuin tykkää susta tosi paljon. Mä en tiedä, koet sä itse, että sä oot niin kuin tässä kaumalla tunnettu joku vajaa 5 vuotta. Että niin kuin sä oot aikuistunut hirveän paljon ja susta on paljastunut semmoinen, niin kuin mä pidin sua semmoisena ylimielisenä jätkänä, mutta sä oot niin kuin tosi huomaavainen ja niin kuin
niin kuin mukava ja sitten niin kuin aika älykäs tyyppi. Et niin kuin, koet, että sä oot niin kuin aikuistunut tässä. Sä et täytä tänä vuonna 30. Ja mä täytän ihan just 30. En mä ole kyllä mun mielestä aikuistunut ollenkaan. Mutta onko se sitten vaan, oliko sulla vaan joku kuori, mihin mä tutustuin aluksi? No joo, herkkää ikää. Niin se 25 vai mikä se nyt oli? Niin, se oli semmoista, mä asuttiin kämppiksen kanssa Jakomäessä, niin se oli aika semmoista niin kuin hulvatonta se meininki. Se oli semmoista vähän, niin kuin, dokattiin vähän liikaa ja tuommoista niin kuin kaikkea tyhmää. Sitten kun jätti sen homman vähemmälle, niin varmaan se näkyy sitten semmoisen tietynlaisen niin kuin koherenttina, ulosantina enemmän. Mutta ootko sä huomannut, että sun niinku esimerkiksi pyöräilyn sisällä, että sun asenteet olisi muuttunut? Et niinku, vai oot sä kokenut, että sä oot aina ollut jotenkin niinku avoin pyöräilyn kaikille? Vai niinku, oot sä pitänyt silleen, että siis jos mä vaikka mietin mun omia nuoruuden harrastuksia, niin mulla on ollut semmoinen asenne aina, että niinku, tämä mitä mä teen on niinku ainoa oikea tapa ja kaikki muut on pellee, kun ne ei tajua tätä. Joo, kyllä, mut todellakin. Onko niinku maailma vähän avautunut ehkä tässä viime vuosi? No, pitää nyt varmaan mennä niinku jonnekin, luulen, että jonnekin 96, 97 lähtee avaa tähän kysymystä, koska mähän on siis semmoisessa perheessä, missä on sukkisteltu ihan huolella. Mun isobroidi. Onko sulla ollut vastareaktio? On mulle ehkä pientä semmoinen 20 vuoden vastareaktio oli tuossa välissä ja BMX on semmoista antiurheilua ja se oli se niinku, siis mä en tiedä, mun isoveli Pekka, niin sehän on ajanut maantiet ja X-et ja se on pelannut Dani Härkistä vastaan lätkääkin joskus kuulemma. Kova. Dani luuli, että mä oon pelannut sitä vastaan, mutta mä luulen, että se on mun isobroidia. Noi velijutut on muuten semmoiset, mitkä menee monesti sekaisin, koska oliko se, en mä muista, joku taas sekoitti ne veli, no anyway. Mitkä veljet? No kun mä en muista kenestä, kun siis joku on ajanut, ei kun niissä oli ton Haapalan Hessu, niin oliko sen broidi ajanut maantietä jotenkin, ja Make on sit ajanut samaa aikaa, mutta jotain kumminkin, tää nyt ei liittynyt taas yhtään mihinkään, mutta. Mutta miten se sun elämä jatkui siitä vastareaktio hommasta eteenpäin? No sitten mä menin kouluun, 97, ja sit mä rupesin niinku tosissaan ajaa sitä BMX:ää. Mä ostin naapurilta Peralt semmoisen trekin alumiinisen. Onks Pera semmoinen normaali suomalainen mies? Kuulostaa siltä. No Pera on joku ravintolapäällikkö. Ihan mun mielestä ei ole mikään resupekka, ihan oikeasti niin veronmaksaja viimeisen päälle. Mutta kyllä siinä oli ehkä vähän semmoista pientä uhmaa joo. Niin mutta sehän on ihan hyvää semmoista teinipojan niin polttoainet. Niin kyllä se varmaan kuuluu siihen ikään jotenkin semmoinen. Niin että se pitää vähän, mun mielestä se on hieman, mä aina arvostan semmoista, että jos joku on ihan semmoinen niin kuin mulkku ja niin kuin semmoinen, tiedätkö, intohimonen ja tekee asioita niin kuin oman päänsä mukaan, mutta sitten ehkä se kuuluu siihen niin kuin nuoruuteen, mutta sitten jossain vaiheessa pitää niin kuin havahtua siihen. Mutta jos sä oot, tiedätkö, elänyt sitä elämää ja pystyt niin kuin katsoa taaksepäin, niin kuin, että sä ottaa oppimista. Niin, huonoista jutuista, niin mun mielestä se, niin kuin siitä saa ehkä elämän varrelle enemmän kuin se, että olisi aina elänyt silleen niin kuin kultaista keskitietä. Mutta siis mä oon aina tosi paljon sitä BMX:ää. Niin kuin, että en mä niin kuin jotenkin mun mielestä tehnyt ikinä mitään muuta. Sori, Erik kysyy, kuka on Dani Härkis? Kyllä. Dani Härkis. Ei Härkis, vaan Härkinen. Joo. Mä en itse asiassa hirveästi tiedä. Mä tiedän vaan, mitä Veiko on. Siis se on, ymmärtääkseni, Dani Härkinen on Viron venäläinen, Suomeen muuttanut, pelannut lätkää, sit innostunut pyöräilystä. Esimerkiksi tuolla Cyclocross Cupissa, niin
tosi hyvin pärjännyt siellä ja muutenkin niin kuin maratoni ja enemmän maasto ja syklokrossi enemmän. Ei vissiin maantietä juurikaan, mutta pyöräilijä, saakeli mukava jätkä. Mutta härkinen, ei härkis. Tuolla niin kuin Helsingin kisoissa iso ja semmoinen aika äkäsen näköinen, mutta sitten tosi lempeä. Mm. Lempeä jääpä kuitenkin. Ihan top kolme kaikissa kisoissa ja elitessä. Mm. Sitten tässä oli tämmöistä nuoleskelua. Zirbyg. Kyllä lasken Jääskeläisen täysin OG vakiokalustoon ja mega hyvä osa S1-videoita. Meni vähän nuoleskeluksi, mutta toivottavasti ette loukkaa. No eihän kunnon nuoleskelusta, kuka voisi loukkaantua? Ei kyllä kunnon nuoleskelu, niin se on myös täysin olennainen osa sitä kanavaa. Mites, olitko käynyt lukio? Kyllä, joo. Mutta silloinkin vitusti vaan B-maksia. Joo. Sori, kiroilu sun mutsi. Vai kuka sen huomasi? Ei mun mutsia se kiroilu haittaa, mutta sitä haittaa, että puhut liikaa sun videoissa. Mm. Se on jotenkin outo homma, kun jotenkin mun konsepti on vaan se puhuminen. No niin, mä oon yrittänyt sanoa sille, mutta sitten, että sun mutsi haluaa, että shreddataan. Kyllä, siis se jäi eläkkeelle niin kuin perus 6-5 ja sitten se osti maastopyörän, aloitti niin kuin harrastaa. Mm. Nyt vaan kiinnostaa ihan pirmoinen shreddaaminen. Kova. Pitäisikö tehdä sun mutsinkaan video? Voisi tehdä. Se olisi kyllä kova. Johonkin meritei jo DH-kisoin. Asuukin siinä vähän niin kuin matkalla. Nasu. Mitäs se nasu? Nasulla on sillä on noita iho-ongelmia, kun sit lutkuttaa tassua, se ei saisi lutkuttaa sitä. Alanko ulkoilee kysyy, onko Matt Hoffman kovin? Täällä on jotenkin niin kuin aina, mun yleissivistys on välillä aika huono. Kuka on Matt Hoffman? No se on kyllä yleissivistys. Kuka se on? Condor BMX, siis ihan semmoinen niin kuin todella rustiikkinen BMX-ikoni. Mm. Kyllä se on niin kuin ehkä, ei nyt voi sanoa kovin, mutta niin kuin yksi kovimmista. Mm. Mitä se ajo? Vai ajo, onko se sitä aikaa, kun ajettiin kaikkea? Joo, se on sitä aikaa, kun ajettiin kaikkea, mutta siis se ajo semmoista ihan sairasta vertti, jotain tiedätkö, semmoisia niin kuin 20 metriä korkeat vitosia vertissä ja semmoisia, kun tiedätkö, kun BMX oli jossain Kaliforniassa semmoista, että järjestettiin niin kuin demoja, että oli vaan parkkipaikka, joku marketin parkkipaikka, sinne roudattiin semmoinen niin kuin 4-metrinen vertti, ja sitten siihen poljettiin vauhdit, ja siitä vaan ammuttiin niin kuin sit kaiken näköistä. No on kovia muuten, kun mä seuraan sitä Snakebite BMXää Instagramissa, siellä tulee kovia videoita, kun ne on just semmoisia, että siellä on niinku kaksi verttiä ja sitten siinä on joku 30 metriä väliä. Että se ei ole niinku sellainen verttiramppi, vaan siinä on niinku kaksi verttiä vaan ja ne on tosi kaukaa. Sitten siinä joutuu polkemaan siinä välissä. Ja sitten himmeet ne gearit, mitä niillä oli pää silloin. Joo, kun on niinku motopanssarit ja avokypärät, semmoiset niinku trial moottoripyörä henkiset. Mm. Niin Miro Varjonen. Turussa muistelin, että oot ladannut Turusta videon ja oisitte jopa käynyt Luolavuoressa toiselta nimeltä Roskavuori. Saatan sekoittaa jonkun toisen videon. Eli niin siis se on varmaan se, missä on niitä dirttihyppyreitä, se tokaspotti, missä me käytiin silloin sen bunkkerimään jälkeen. Mutta joo, Turkuukin, siis meillä oli jo silloin, kun me käytiin siellä talvea, se oli kevät talvea. Niin oli heti oli idea, että mennään uudestaan käymään siellä Turussa niin kuin sinä viime kesänä, mutta suunnitelmia on aina paljon ja toteutuksia on hyvin vähän. Super kaukana. Turku. Siis tuostahan tuuttaa motaria vaan ihan lampisena, niin se on niin kuin 3 varttia. Tarvii just sellainen. Joskus ollaan Aaro Visalan kanssa, shoutoutit. Aaro on tuolla siellä. Mikä se on? Töysässä. Ja onko niinku tänään se töysä? Tänä viikonloppu. Niin. Farm Jam. Kyllä. Niin Aaron kanssa ollaan joskus, että Turun halli, skeittihalli, Kube, on mun lempi niinku halli Suomessa. Ihan älyttömän hyvä halli. Mm. Puhutaanko me Turun jatkoista tänään? No voidaan me puhua niistäkin. Niissäkin on joskus käyty. Niin joskus niin sinne tuli lähetty tosi myöhään. Silloin ajettiin Munkkiniemestä sinne keskellä talveen alle tuntia. Maakaa semmoisella niin kuin
just semmoinen ratapalkki Volvo 740 GL, mitä eilen fiilisteltiin, niin muutettu jälkiasenteisesti maakaasun autoksi. Mm. Se oli iso semmoinen punainen tankki takakontissa, mikä jäätyy, kun antaa hanaa kunnolla. Mm. Se oli kova kyllä se arvostelu, mitä sä luit siitä 740, että se oli niinku huono auto, jossa huonot arvostelut joku se julkaistiin. Ja sitten eikö sitä valmistettu joku 14 vuotta? Että kuinka huono se on ollut silloin, toisin kuin GTI edelleen, kurantti. Mehän voitaisiin puhua seuraava tunti 740 GL:stä. Mm, tai autoista ylipäänsä. Se oli TM-arvostelus vuonna 88, niin siinä ja moitettiin, että se on niinku vanhentunut tekniikka. Mm. Huhhuh, täällä on Henri Jokkala, ja se oli Welcome to Perusfani. Mä en tiedä, ottiko Henri Jokkala jäsenyydet niin kuin nytte. Kyllä Sale. Kova. Siitä malli vaan. Kova, shout out. Mikael Stenback kysyy, oliko muuten Mikael Stenback, mä nyt en mulle sitten lappua tässä, mutta oliko sinne tulossa kaksi paitaa, ei ole osoitetta vielä. Kysymys, koska Samuli ajat pyörällä mökille, en tiedä. Mähän tulin kotiin sieltä, se oli mä en ole siis henkisesti vieläkään selvinnyt siitä matkasta, mutta kun nyt saadaan ne lomat lusittua, niin elokuussa varmasti mennään mökille, mutta kun mä haluaisin käydä ajaa maastoakin siellä niin kuin mökin lähistöllä tai siellä Haminaspäin jossain, itse asiassa tulikin joku Instagram-yksityisviesti, että sieltäkin löytyisi hyvää opasta siihen hommaan, mutta mä en tiedä, mä oon jotenkin aika väsynyt. Ja sitten elokuussa on se Himos Epic, niin mä en tiedä, pitääkö siihen niinku treenaa vai pitääkö siihen vaan huilaa, että sen selviää. Koska, tiedätkö sen konseptin siitä Himos Epicistä? Joo, mun mielestä kuulostaa ihan niinku hauskalta. Mm, mutta sitten siinä oli niinku se vika EK joku 11 kilsaa, ainakin oli kai viime vuonna. Kuulostaako se silleen niinku hauskalta? Mikä oli 11 kilsaa? Siis se vika EK, niin. No joo, tavallaan. Siis semmoista lenkkiä joo. Semmoista kepulenkkiä. Mm, mutta täpö. No, ei varmaan kannata lähteä ihan täpöön. Niin ei kannata siihen ekalle. Mutta siis se on silleen, että kun jos Enduro EK on joku, siis paljon ne on, alle kilsaa. Ne on varmaan lyhyitä. Kun sitäkään ei, siihenkään ei voi oikeasti lähteä täysin. Tai siitä ei ole mitään hyötyä, jos lähtee täysin. Niin miten ajetaan 11 kilsa EK? No mä luulen, että siinä on niinku helpompi, se on varmaan helpompi ajaa kuin se. Mun mielestä just se on, enskassa just se ongelma, että se on niin lyhyt, että siinä niinku ei ole varaa sluibaa, mutta tuossa nyt pystyy jo sluibaa vähän. Mites DH sun kokemuksen mukaan? Tämähän ei ole vielä niinku julkista tietoa, mutta DH on kokeiltu. Ja joku muuten kysyi tuolta, että tuleeko Laajiksen kisasta video, niin työn alla tulee jossain vaiheessa. Mites DH? Pääseekö, eikö se ole niinku nollasta? Kyllä siinkin kerkes luivaa. Kerkes. Siis ei siinä ainakaan tullut semmoista, niinku, ei siinä ainakaan polkea. Tai ei jäänyt semmoinen olo, että olisi pitänyt polkea. Jossain. Se oli kova siitä vikasta mutkastakin, kun katsoi jotain video, niin onni polki siitä ulos. Ei tullut jotenkin itsellä mieleen. Kyllä siitä olisi ehkä tavallaan voinut polkea. Joo, mutta sitten jotenkin... Aika takki tyhjä varmaan. Mulla on toi mutkistulos polkeminen jotenkin semmoinen, että se ei tule niin kauhean spontaanisti. Että se pitäisi jotenkin etukäteen päättää, että nyt mä ajan polkea tuon seuraavan mutkan jälkeen. Mm. Vilu37 kysyy, että millä jääskeläinen ajaa enskaa just nyt ja miksi PS? Onko ajokelit sweet spotissa? No nythän mä ajan jäykällä. Mm. Sä oot ihan vapaasti puhua. Sulla on uusi semmoinen pikku kuvio. Ei se nyt ole mikään kuvio. Mikä pyörä sulla on? Mulla on Orbea. Mikä malli? Niin kuin kaikilla muillakin tuntuu olevan. Laufey. Mm. Ja kasimaiset putket. Kasimaiset putket. Takavetosen saksalaisen kontissa. Kompit tapissa. Mm. Perus. Mm. Ihan hauska. Ei mikään ihmeellinen. Ihan semmoisella aika jyrkällä geolla. 460 reach, joka on niin kuin nykyään ihan liian pitkä. Mm. Tässäkin alapelti on ehkä ottanut taas niin kuin edistysaskelia, niin kuin mitä muut seuraa aina jäljessä. Mutta me ollaan niin kuin todettu, että ehkä se on mennyt niin kuin liian pitkälle tuo juttu. Rambo, se on sormi. Raimo.
Raimo Rambo. Joo, mä vaihdoin mun täpäriä, mä vaihdoin 5 senttiä lyhyempää viime kaudelta. Oli 4,90 ja nyt on 4,40 ja risat. Mm. Ja ihan sikaa hyvä. Mm. Mites Bronsonille kuuluu? Sappeesta on nyt niin kuin joku kuukausi aikaa. Se on ihan... Siis yli puolitoista kuukautta. Koskematta. Siinä on numerot kiinni ja kaikki. Mm. Mites takalaakerit? Nekin on vaihtamatta. Ei ole muistanut hakea. Mä ihan sika monta kertaa muuten pitänyt hakea. Mutta sitten jotenkin Etral on kesäaukioloajat. Mutta ethän sä Etralt saanut niitä? Niin, mutta ne voi tilata. Aa, okei. Okay. Pitää alkaa tuon ruostumattomat. Mm. Alanko ulkoilee kysyy, onko BMX ollut vielä olympialaisissa, kun skedekin nyt sinne menee? Vähän samantyylliset lajit minun mielestä, mutta eikö niinku BMX Racing on olympialaji ja sitten skeittauksesta on taas niinku se parkki, vai mikä, oliko se niinku parkki, skeittaus, mikä oli menossa sinne? Niin nehän on aika erityylisiä, laaserin tuoppi. Kyllä. Koska BMX Racingissa on idea olla nopein, mutta sitten siis skeittaushommassa niin kuin se on arvostelulaji. Ja ilmeisesti niin kuin mitään freestyle BMX ei ole ikinä ollut missään, eikä tulossakaan. On menossa. Tai siis olympialaisia. Joo, seuraaviin. Kova. Menee niin kuin, molemmat menee, skeittaus ja parkki BMX. Mm. Tuo on muuten jännä homma, että miten toi, mitä tuo BMX-termi niin kuin kenellekin tarkoittaa. Et kun siis sehän on niinku bicycle motocross, niin silloinhan se periaatteessa tarkoittaa sitä racingia. Mutta sitten aika harva varmaan niinku ajattelee BMX:ää nykyään, että se on niinku sitä. Freestyle niin. BMX. Niin. Niin siis sitä moni niinku varmaan ajattelee. Mutta ei sekään ole kauhean käytetty termi. Niinku freestyle BMX. Niin kuin silleen täällä ainakaan. Mm. Niin ja sitten tuleeko siitäkin mieleen? BMX. BMX-aus. Niin. BMAA. Tai ajaa BMAA. Mm. En mä tiedä. Mulla ei oikein siihen mitään vakiintunutta niin kuin käännöstä suomeksi. Mm. Vastasit sä jo tuohon tytsr 000 kysymykseen, että miten Jääskeläisen B-sila siis lukee? Siinä lukee laser. Laser. Hashtag, mikä se oli? Use your head. Venä, täällä oli joku Jarnikko kysyi, että milloin suunto tarjoilee seuraava gravel-reissu, ei mitään tietoa. Toivottavasti ei enää ikinä. Mutta siis, ethän sä ollut mukana siinä Lovisa-reissulla, eikö se ollut niinku Sweet A-potissa? Niin silloinhan se syntyi itse asiassa termi, koska niin se, silloin se niinku, ja tarjoili niinku todella hyvin. Se vaan niinku koko ajan tarjosi. Mm. Niin, ja eikö se ollut hyvä? Ne, miksi sä toivot, ettei sitä enää tulisi koskaan? No koska trendi on ollut laskeva. Miltä tavalla? Niin kuin tarjoilun tason suhteen. Mm. Mutta siis eikö tarjoilu hyvin mun mökki kotimatkalla? No joo, mä en ole itse asiassa katsonut sitä kokonaan. Mä oon katsonut vaan sen, niin kuin, mä skippasin sinne niin kuin viimeiselle kympille, kun mä ajattelin, että siellä on varmaan se herkku. Mm. Niin ihan säkki pimeässä jossain. Mm. Mutta... Se oli odotettavissa. Mm. Se Haminasta on pitkä matka tänne. Mm. Elias Hämäläinen kysyy, mitäs ukot? Mitäs tässä? Vanha kun on Elias Hämäläinen. Mä haluaisin mennä shredaa. Tai siis mun ei tarvitse shredaa, voisi vaan niinku fiilistellä kuin Elias shredaa. Kyllä, todellakin. Mutta ihan hyvää tässä. Tosi raju ajamista. Mm. Sitten helppo tato. Mikä on helppo tato? No oli, se on nimimerkki, mutta mikäs on yleinen kanta plussa renkaisiin? Kehtaako sellaisilla ajaa ihmisten nähden vai onko vähän kuin olisi apupyörät kiinni? Onko sulla mitään mielipidettä plussa renkaisiin? Mun mutsilla on just nyt siinä plussat. Mm. Mutta sehän shredaa. Ja se shredaa. Niin. Eli no problem. Ei mitään ongelmaa. Mm. Sitten Tino EJP, MP, sähköpyörät. Ai, mitä mieltä? Mielipide. No, mä oon vähän huolissani, koska kun mä käyn ajaa täällä Helsingissä lenkkiä, niin täällä tavallaan, varkin tuossa koronaruuhkassa, niin kun täällä on kuitenkin se ongelma aina, että on niin kun tosi paljon kaikkea muuta trafikkiä tuolla, ja niin kun just jossain
Pyhätössäkin, kun käy ajan Hallainvuorossa, niin tavallaan ne hetket, kun se kaikki on niin kuin hallinnassa, eikä tuu mitään tilanteet jalankulkijoiden ja koirailijoiden sun muidenkaan, niin on se, kun ajaa niin kuin tasasta tai yläpeltiä tai jotain, silloin niin kuin se yhteisellä muiden ihmisten kanssa. Niin kuin vauhdit on maltillisia. Niin, on tosi semmoista helppoa ja hymyillä ja moikata iloisesti. Ja sitten ne on niin kuin tavallaan aika lyhyitä ne hetket, kun pitää sitten niin kuin tavallaan osa käyttäytyy vähän ja katsoa niin kuin ne niin kuin, ettei aja kenenkään syliä silleen. Mutta jotenkin sitten, jos rupeaisi höökiä jollain sähköpyörällä jossain kepus ihan sikana, niin ainakin itse voisi kuvitella, että olisi niin kuin ihan himmeä situationi päällä koko ajan. Kun jotenkin tuossa HV-ssakin, kun on käynyt ajaa, niin on ollut niin kuin tosi paljon kaikkea semmoista. Niin kuin oikeastaan ei pysty ottaa mitään semmoisia näistä treenivetoja. Niin mitään, että joutuu ottaa niin kuin reserviä ihan huolella. Niin sen takia vaan, kun siellä on niin paljon jengiä. Tulee niin paljon trafikkiä koko ajan. Mutta sepä siinä on, että niin kuin, kun itse kokee sen välillä, että maastopyöreille, että ehkä jotenkin niin kuin olettaa, että on oikeus ajaa täysiä, mutta kun eihän se ole niin, kun pitäisi niin kuin aina muistaa, että siellä saattaa olla muitakin. Mut eihän tämä niin kuin nyt liity välttämättä sähköpyöriin. Ehkä sen, että tasaisella ja sitten ylämäessäkin voi olla ne nopeudet vähän kovempia. Niin, ja voihan silläkin ajaa silleen, että jos niin kuin tosiaan ajattelee niin, että mä en voi ajaa koko ajan täysin, mun pitää koko ajan niin kuin olla valmis siihen, että sieltä tulee jotain mutkan takaa vastaan. Mut onko sulla, ootko sä ajanut sähköpyörällä muuta kuin sen, kun mulla oli se Shimanon testipyörä, sä ajot vähän sitä ylämäkeä. Mä ajoin kerran ylös ja 20 sekuntia alas. Mutta onko sun muuten mitään niinku ajatuksia? Sitten olen myös niinku parkkiksella testannut. Mutta siis on se varmaan, niinku, voin kuvitella kyllä, että se on varmaan tosi hieno. Siis ihan sairaan siistiä. Kun sen, mitä itse on ajanut, niin jotenkin tuntuu, että se on, siinä niinku, se on jotenkin hirveän hektistä hommaa. Mä jotenkin, niinku, onko se nyt 3 kertaa? No pari kertaa ainakin käynyt niin kuin täysjousto sähköpyörällä ajaa. Jotenkin ei se ole vaan tuntunut sellaiselta niin kuin ihan omalta jutulta. Tomi Lindfors kysyy, lippais vielä muitavama. Eli mä en tiedä kysyksi, että, niin kuin, että onko lippis. Ja mä niin kuin duunis löysin yhden lippiksen. S1johtava@gmail.com, laita viesti, jos kiinnostaa, niin saattaa löytyä. Ja se on todella hieno lippis. Siis sama, se valkoinen ja hyvin matala. Siis sama malli niin kuin näkee tuosta jääskeläisen kyllä päästä. Tämä on niin kuin, jotenkin, mä en ole vieläkään silleen, mä en niin kuin tiedä mihin kohtaan tämä pitäisi niin kuin liimata. Oletko koettanut niin kuin, että jos sä taivuttaisit tuota lippaa enemmän? Joo, se näyttää tavallaan niin kuin paremmalta. Mutta se ei ole yhtään niin hauska. Sitten tämä on outo, kun tämä on niin matala, ja sitten se lippa lähtee, niin kuin silleen, se ei lähde niin kuin suoraan eteenpäin, se lähtee alaspäin. Niin, että se on pakko olla vähän takaraivoa. Jos haluat, että se lippa on niin kuin tavallaan silleen, koska lippiksenä ei pidä niin kuin varjostaa auringolta silmiä ollenkaan, niin kuin ei mitkään lipat maailmassa on niin kuin tarkoitettu silleen, että niissä olisi mitään hyötyä, niin sitten se pitää olla ihan super takana, mutta sitten se ei jotenkin niin kuin pysy. Mutta siis suosittelen. Eki itse asiassa taas kysyi jo toisen kerran tätä, ja mä en tiedä, mistä tämä tulee, tämä niinku ajatus, joku väärinymmärrys ehkä, mutta kuulinko Enska-leffassa oikein, että Jääskeläinen harrastaa softaamista myös? No huhhuh, ei nyt sentään. Mulla oli ala-asteella kyllä kaveri, joka harrasti. Kyllä me ammuttiin jotain lautasanten, niin sen porukoiden katolla, mutta ei me nyt, se kyllä kävi ihan. Silloin oli kunnon geaarit kävi metsässä. Mullahan on toi oma tää niinku elokuvaura, joka jatkuu edelleen, niin se on oikeastaan alkanut siitä, että me tehtiin Cock Norris-nimisiä toimintaelokuvia, muistaakseni 4 kappaletta. Niin valitettavasti, mä en tiedä, onko se tallella enää missään. Ja jääkaapilla. Mutta siis siitä lähti mun elokuvaura, ja niinku toimintaelokuvissahan niinku pitää olla tietysti aseita, ja silloin tuli hommattua
mä itse asiassa ostin yhteensä 3 noita kuulapyssyä niitä elokuvia varten, ja silloin käytiin myös kaverinkaan muutaman kerran jossain vastakkain ampuilemassa, ja sitten se oli siistiä, kun silloin oli tuollainen CO2-patruunalla toimiva mylly, ja itsellä oli pelkkää kuin vemppu, niin se oli tosi siistiä jotenkin, niin kuin, tiedätkö, kun sulla on se yksi kuti kerrallaan, ja sitten kaveri tulee sieltä silleen, että kun sä oot saanut sen yhden kudin ammuttua, ja se on jo osunut suhun, niin sitten se pitää vetää se lipas tyhjäksi vielä, kun ainoat synnit, mitä itsellä on, niin on ne lasit. Kuitenkin pitää ampua niin kuin loppuun asti. Varmasti niin kuin osu. Yksi laaki päähän riittää. Mutta siis jääskeläinen on salainen harrastus, mutta se on ilmeisesti nyt taas vähän tauolla. Mutta mulla on itse asiassa montakin salaista. Onko? Siis onko niin salaisia, että mäkään en tiedä niistä? Ei ole varmaan mitään sellaista. Kyllähän sä tiedät. No musta tuntuu, että mä en aina tiedä kaikkea, niin kuin ne sun pyörähankinnatkin. Sä aina jollekin yhdelle alapeltiläiselle kerrot niistä sun pyörähankinnoista ja sit muilta pimität. Mut sit jotenkin... Make aina arvaa. Mm? Make jotenkin aina silleen, kaikki on silleen, että jotenkin kun mulla oli ollut pelkkä jäykkä tai jotain, sit niinku silleen mä kasasin salaa täpäriä osista. Ja jotenkin mä en ollut kertonut siitä kenellekään. Mutta sitten Make vaan kirjoitti yhtäkkiä niinku chattissa, että mulla on vaan semmoinen fiilis, että Mikko duunaa nyt jotain täpäriä. Tosi outoa. Ja sitten mä joudun, tiedätkö, umpikujaan. Mutta sitten miksi sä teet ne salassa aina? En mä tiedä. Häpeät sä? En mä usko, että se on häpeä. Vai onko se sama kuin niinku taiteilija haluaa, että keskeerästä teosta arvostellaan. Ei se ole sekään. Mulla on joku semmoinen juttu, että mä en usko, että se jotenkin, että se valmistuu ennen kuin se on valmis. Nyt on pakko keskeyttää tämä. Jukka Isotalo kysyy, mikä on Jääskeläisen salainen harrastus? Jokuhan sen jo tiesi. Niin, mutta jos se paljastetaan, niin eihän se ole sitten niinku salainen enää. Ensi talven. Kova fotogen. Niin sä oot kuulemma, Eki kommentoi, että sä oot sanonut kuulemma siinä leffassa, että olisi pitänyt ottaa softauskamat mukaan. Niin, olisi pitänyt, koska siinähän oli se softaus niin kuin kenttä siinä leirin vieressä. Mutta nyt on muuten Oinaksella on erittäin ajankohtainen kysymys. Alapellin isoimmat pohkeet. Tiedätkö, musta tuntuu, että alapellissä ei ole semmoisia oikein niin kuin isopohkeisia jätkiä. Lampinen. Lampisella on ihan... Onko Lampinen niin kuin täysvaltainen jäsen? Onko se vielä vähän niin kuin prospekti? Niin kuin, että odotetaan lisänäyttöä vielä. Niin. Mä en tiedä, onko Lampinen ei varmaan olisi linjoilla nyt, se on vaan treffeillä jossain. Niin Lampinen on treffeillä Turussa. Onnea sinne. Se voi, jos sillä on pyörä mukana, niin sehän voi käydä ajaa siellä. Mikä se oli? Luolavuori, joo. Testot alhaalla. Joo, jos Lampinen tulee syklokrossia ja ensi talven, niin sitten se on täysin verinä. Mites Jukka Isotalo kysyy, bladeaus? Kyllä mun mielestä se on jotenkin hienon näköistä. Semmoinen kunnon OG. Ihan niin. Kato, Lampinen on tuo huomen vasta Turkuun ilmeisesti. Okei. No, mut tsemppii kuitenkin sinne. Mut siis tuo bladeauskin on jännä homma, että kun siis niinku itsehän rullaluisteli silloin pentuna tosi paljon. Mut milloin sitten tuli bladeausta? Siis ne on hienoinen videot, siis semmoset kadulla vaan ihan, niinku meet vaan ihan täysin niin sun luistimilla, sit tapahtuu jotain ja sitten vaan lähdet vetää jotain voltteja niinku silleen ja ländää. Mut se on jotenkin jännää se, siinä bladeauksessa on niin pientä se, ja niinku kun sulla ei ole semmoista, niinku jos sulla on vaikka bemaksi, tai jos sulla on rullalauta, niin siinä on niinku joku semmonen aika konkreettinen niinku lisuke, mikä tekee niitä juttuja. Niin. Sitten kun bladeauksessa tuntuu, että siinä ei ole hirveästi eroa siihen, että sä vaan niin kuin, että sä jalkasin hyppäisit vaan jonkun kurvin päälle. Koska skeittauksessa on käsite, että sä voit vetää flipin silleen, että se pyörii ihan Apollona. Että olipa Apollona vedetty.
Mun mielestä se kuvaa tosi hyvin sitä, että se on niin kuin iso asia, kun se pyörii, se lauta. Se on niin siis planeetta Apollo. Ja kun mikä on Apollo? Se on se raketti, mille meni sinne kuuhun, tiedätkö, silloin okay. Mukamas meni, kun taas menee poliittiseksi tämä keskustelu. Mm. Puhutaan pyöräilystä kysyy, eli Andy Walker, että mitä jääskeläinen opiskelee? Mä en tiedä, mistä tämä tuli, tämä opiskeluhomma. Mä opiskelen tavallaan ammattitutkintoa. Häh? Joo, työn ohessa. Ai jaa. Tiksi, karreeria, ihan haalarihommi. Mm. Sinikaulus, perhe. Kova. Mä en tiedä, jos tuo Ville Liinamaa kommentoi, että viikon luontoääni kuuluu, just se oli vissiin toi kylmä keisari, joka siihahti. Niin joo, ja oli vaan ohjeistus, että pitää laskea tosi varovasti tuohon pöytään, kolahtaa ikävästi. Mm. Juha Majuri kommentoi, mikrobleidaus. Niin sehän on niin kuin jotain karvojen käsittelyä. Ei, kun se on, niin kuin, se on vähän niin kuin tatuoimista, mutta sitä ei tehdä koneella mun mielestä, vaan jollain niin kuin manuaalisella jutulla viiletään niitä niin kuin silleen, että siinä suunnassa, missä sulla on nuo kulmakarvat, niin sitten niin vedetään pigmenttiä sinne. Niin, että ne niin kuin tatskataan ne kulmat. Mm. Tässä kova. On kova kysymys, helppo tato kysyy, että Samuli, onko videoiden musat saanut inspiraatiota muumeista? Jotenkin aina sama viba kuin silloin, kun muumeissa alkaa, sitaateissa, alkaa tapahtumaan. Ja nauru hymiö, PS, musanteko behind the scenes video milloin? Mä oon itse asiassa totakin miettinyt, siis mulla on idea tehdä se, että mä äänittäisin niin kuin polkupyörästä lähteviä ääniä ja sitten tekisin biisin sillä, mutta tämä menee niiden niin kuin 8700 muiden idean perää, mitä on pitänyt tehdä, mutta mä en oikein tiedä, onko mä saanut mistään inspiraatio, koska mä en oikeastaan niin kuin musiikkia tehnyt, paitsi nyt kun tekijäoikeus syistä, niin kuin mä ajattelin, että pitää saada sitä jotain taustakohinaa sinne videoille, niin sitten mä aloin tuolla GarageBandilla itse napsuttelemaan noita juttuja, se, että nyt sitten niin kuin tulee, mitä tulee, mutta... Kyllä niissä kuuluu semmoista aika semmoista gangsta-vinkunaa ja sitten semmoista niin kuin Memphis-mörinää, ja kyllähän siellä levylaukulla on ainakin käyty joskus. Mm, joo, varmaan. Mutta en mä tiedä, siis toi itse asiassa musantekokin on tosi kiahtovaa, mutta kun mä teen kaikki ne taustamusat tosi nopeasti, ja sit musta tuntuu, että mulla ei ole sitä semmoista, niinku, että vaikka mä työstäisin niitä niinku 5 kertaa pidempään, niin en mä tiedä, niinku, muuttuisiko ne, että tulee vaan se, tiedätkö, niinku seinä vastaan. Mutta sit mä en tiedä, että jos se olisi niinku instrumentteja tai käyttää sampleja tai jotain, niinku, että olisiko siinä sitten semmoista, niinku, ja sitten varmaan olisi semmoinen, että jos olisi joku muu, kenen kanssa niin kuin tekisi ja saisi palautetta, niin sitten siinä voisi olla enemmän sitä jotenkin. Niin kuin. Mutta sekin on kiahtovaa hommaa ja sitäkin niin kuin haluaisi tehdä enemmän, mutta... Totahan kutsutaan tuottajaksi. Niin kuin esimerkiksi Beatles oli ihan umpikujassa. Ne teki niitä biisejä, mutta ei tiedä, ei kuulostanut hyvältä. Tai ei niin kuin kuulostanut enää silleen. Sitten otettiin tuottaja niin kuin vääntää nuppeja. Mm. Repitteet, tehot irti siitä. Mm. Tulisikohan tuo DJPP? Niin eikö sähän tunnet noita isoja nimiä? Niin Aika paljonkin. Menneisyydestä. Aika paljon. Mä oon ymmärtänyt. Niin. Siis onhan niitä paljon, ketä voisi kysyä, mutta mä luulen, että sitten joutuisi taas laittaa tuota kättä taskua. Sitten tulee sitten ongelma. Toni Vainikainen kommentoi, Aspi testaa on kova, ja Aspihan on myös niinku OG Bladea ja... Siis Jari Asp. Oh. Jari Aspahan samoit kyljet tuolta Vihdistä. Mutta siis on OG Bemaxi ja OG Bladea ja... Vai se on Bladea? Joo. Kun siis siellähän oli vissiin Fruit se... Booter. Se BMX oli vissiin sillä aika pitkään telakalla sen takia, kun se bleidas. Ja sitten mun mielestä se oli julkaissut vähän aikaa sitten jonkun videon, kun on käynyt ukkojen kanssa bleidaa. Voitaisiin nyt, kun vähän niin kuin toi HT-homma tuotiin uudelleen taas niin, tietoisuuteen, ja nyt se on tavallaan jo mennyt, sen hype on niin kuin mennyt, niin olisiko
alapelti bleidaa. Seuraavaksi otetaan. Mulla on himassa sale vielä. Hitto, missähän mun? Mä luulen, että mun rullaluistimet on kyllä mennyt johonkin kirpputorille. Mut tota. Koska mulla oli varmaan 4/4 luistimet pentuna. Mm. Niin kuin 4 villasukalla kesät, talvet. Mm. Nyt mä luulen, että nyt ne olisi oikein kokoiset, kun vetää. Joo. Joku kysyy, että miltä tuntui toi Mielakan DH-rata jäykkäperä, mutta Mielakassahan me ei oltu. Ei päästy kokeilemaan. Mm. Sitten Tino EJP kysyy, MPYT Capra Shred. Ei mitään tietoa pyörästä. Vanha kunnon YT Capra. Mm. Vanha kunnon. Tiedätkö, mistä YT tulee? Young Talent. Kova. Saksalaiset on kovin brändää asioita kyllä. Mm. Niillä on kovimmat brändit. Ari Kananen, live-sessio musteen hakkauksesta. Se on, niin kuin, mehän ei, niin kuin mun ammatissa, me ei hakata ketään. Monet puhuu hakkauksesta, mutta me, niin kuin, me ei hakata ketään. Siinä on aika ikävä klangi. Niin, sävy, joo. Niin, niin. Mutta me pyritään välttämään sitä hakkaamista. Tietysti, jos paha tilanne tulee, mutta onneksi ei ole ihan semmoista. Foam Element kysyy Mikolta, mitä Healthy Life of a Sportsman -settiin kuuluu parsakaalin lisäksi? Se on hyvä kysymys. Sitä tässä itsekin aina välillä pohtii. Mm. Pähkinöitä. Mm. Mut sullahan ja oli puuroa. Siis puuro joka aamu varmaan viimeiset 1000 vuotta. Mm. Sitten on hirveän ristiriitas tämä elämä nyt, kun on taas tuo niinku Bykespark-homma ottanut niinku tulta alle. Me ollaan käyty 2 kertaa. Siis sekin täytyy nyt sanoa, niinku, että S1 on käynyt 2 kertaa tällä viikolla harrastamassa ja mediaa 0 minuuttia niistä hommista. Mutta tuo niinku Bykespark-homma, niin kuin hienoa se on vetää yksityisautolla tuonne jonnekin ja sitten mäkin kautta himaa. Kun on niin kuin Amerikan meininki. Mutta sitten Jääskeläinen eilen, mikä se oli, falafel ruu? Falafel räppi, miniporkkanat ja vesi. Kivennäisvesi. No joo. Vai sooda. Mutta jotenkin tuntuu, että on niin kuin että kun Lappis vetää niin kuin jotain triflalihan burgeria siinä, 2 kappaletta, duunarivaatteet päällä. Ei todellakaan nouto kassalta, vaan niin kuin pöytiin tarjoutuna. Ei, kun Kujis otti pöytää. Lappis mun mielestä. Kujis onkin sähkötäpärimies, eli pöytiin tarjoaa. Todellakaan alennut hakemista. Sähkötäpärimies, pöytiin tarjoilu. Kyllä. Tepi B1 kysyy, mikä on päheen temppu, mitä Jääskeläinen on vetänyt BMX-fillarilla? Ja saanko mä ensin sanoa tähän, että Jääskeläinen ei välttämättä ole niinku temppujätkä, vaan niinku lähettäjä. Onko se niin kuin hyvin sanottu? No, en mä tiedä. Ehkä, no joo. Kyllä niin kuin katuun mä tykkään ajaa eniten. Todellakin en ole yhtään parkkikuski. Kyllä nyt silleen, jos tulee joku vihanen muukalainen avaruudesta, vaatii, että pitää vetää hyvät ilmat kaaresta. Muuten ne räjäyttää meidän maan, niin kyllä mä nyt pystyn yhdet vetämään. Mutta kadulla paljon vauhtia, vähän semmoinen ikävän näköinen juttu, niin semmoset on niinku, ne menee. Koska mulla on joku semmoinen, niinku, mun on tosi helppo iskeä niihin silleen niinku heti. Mä en yleensä ota mitään niinku lämppäjuttuja. Näkee gapin, reppu maahan ja kamera pyörii. Mutta sulla on muutenkin se niinku, tavallaan ilmiömäinen juttu siinä, että miten niin kuin siellä Kokoniemessäkin eilen, miten sä näit sen yhden tuplan siitä sillä bermipätkällä, se kallio humppi siitä sinne jonnekin niin kuin ländiin, mitä niin kuin tavallaan ei ollut olemassa. Mutta silleen, että ne vaan lähtee niin kuin tuosta, että sä vaan ajat ja sitten niin kuin mikrosekunnissa tulee niitä semmoisia päätöksiä. Niin, maastopyöräilyssä on tietysti se haaste, että kun ne mittasuhteet on tavallaan, ei niin kuin tajuu, ei osaa silleen arvioida, kuinka kovaa tulee mihinkin. Että tavallaan just vaikka joku laajikseen se patti suora, niin varmaan sitten kun olisi tullut niinku kisavauhtia sieltä, niin se olisi mennyt vaan niinku niin pitkäksi. Niin, tai silleen jotenkin, että ei osaa niinku lukea niitä gäppejä maastopyörällä yhtään silleen, kun ei
VMX nyt silleen suurin piirtein, jos välitykset loppuu kesken, niin siitä voi niinku sitten about arvioida, että sen gapi siitä lähtee sitten niinku tulee vastaan. Mm. Opettaako sun mielestä BMX, onko se opettanut sua maastosajamista? No kyllä mä luulen, joo. Mä oon ajanut joku 5 vuotta. 2014-15 välisen talven mä kasasin niinku ekan maastopyörä. Se oli mulla ihan pentuna joku, mutta en mä silloin oikein ajanut, kun se oli just sitä toista pyöräilyä, mitä ei voinut supporttaa. Niin. Mutta nyt niin kyllä mä luulen, että se sun alusta asti on varmaan vähän helpommin kuin jos olisi aloittanut ihan koska alusta. Mun mielestä vaikuttaa siltä, että ne ketkä niinku osaa ajaa B-maxilla, niin aika hyvin sit on niinku se maastopyöräkin hallussa. Ja etenkin kuivalla, jos on pitoa, niin se on ihan, mä lähestyn niinku polkuun ihan samalla tavalla kuin lähestyisi jotain katujuttua tai parkkia tai jotain. Ihan samat niinku muodot siellä on, samat niinku hyndät ja ländit ja warridit ja kaiken näköistä semmoista. Niinku. Että sen takia varmaan se ajaminenkin on vähän semmoista sähläämistä välillä jotenkin tuntuu, että kun yrittää, niin kuin, tai näkee vaan niitä gäppejä niin kuin joka paikassa, mitkä menee varmaan monet ohi muuten, niin sitten jotenkin lähtee välillä siis niin kuin hukittaa semmoista, jotain gäppiä ihan silleen ohi menneen vaan, joka niin kuin johtaa jonnekin ihan kuolemaan. Silleen, että jos se olisi vaan niin kuin ajatellut koko asiaa, niin se olisi mennyt niin kuin paljon smoothimmin se kohta. Mites Eino Miikki kysyy, että oliko vaikea opetella 360 B-maxilla? Siis mä oon ihan sikahuono tekemään 360 niin kuin hyndästä. Mm. Mut flatilla. Missä sä oot vetänyt ekan 360? Hösö on linjoilla. Moro ja räjähdys. Moro. Hösölle on muuten hotline jo auki. Kyllä. Aina. Vakio asiakas. Aina mukava ääni. Mut missä oot vetänyt ekan 360? Ekan 360. Onko se flatilla vai? Yksi ensimmäisistä mä vedin. No ei ensimmäistä, mutta sellainen, mikä tuli filmille, niin yläasteen leirikoulus. Mä otin pyörän mukaan. Me oltiin tuolla Pajulahdessa. Sitten meillä oli skeittareet meidän luokan. Niillä oli VX, millä kuvasi skeittaamista. Onko se VX-tonni? Varmaan VX-tonni. Tai se on jossain SMC Hood Ratsin biisissä. Niin, se viimeinen semmoinen SD-kamera, millä kuvattiin. Sipana. Siis SD? Niin kuin ennen kuin tuli kaikkea HD-juttua. Mutta sä et tarkoita SD-muistikorttia. Ei, vaan, vaan niin kuin 720. Standard definition. Joo. Niin se oli kyllä kova. Siis just sillä trekillä. Meidän asunnon takapihalla oli joku semmoinen nurtsikikker. Ja sitten just silleen koko luokka, että sehän silleen, koko yläasteen luokka siinä jotenkin liekitti ihan sikana. Iso, jotenkin se jää mieleen. Ei mikään ihmisiä, joku nurtsikikkeri juttu, mutta niin jotenkin oli hyvä setup ja hieno sää. Joku Pepe oli tuonut viinaa salaa sinne ja sitä juotiin. Mutta olit sä harjoitellut? Kato. Hösö soitti. Halo. Kuuluuko? Hyvin kuuluu. Joo. Mä en tiedä, kuuluuko tämä nyt sitten tuonne yleisölle ja kuuluuko tämä nyt sitten myös tuonne siis meillä oli ongelma, että Jääskeläisen mikrofoni ei kuulu puheluun, mutta... Mä kuulin Hösön, kyllä. Mm. Mä kuulen Mikon silleen kaukaisesti siellä. Joo, no se on just, että kun jostain syystä toi niin kuin minkään muun kuin ykköslinjan mikrofoni teemme tuosta auksesta ulos, mutta... Mitä asiaa? Okay. Ei mitään. No joo, itse asiassa kuuntele. No? Jotain lyötiin. Siis kuulosti siltä, että jotain lyötiin. Eikö se oli tämmöinen keisari apa? Mainona uhri. Narsk. Vanha 6-6, mutta oikeusteknisistä syistä nykyään apa. Kyllä, oikein hyvä. Just tehtiin kuule serkulle terassi tässä. Aha. Meinasin kysyä, että mitä Rovaniemelle kuuluu, mutta ilmeisesti sitä. Mä oon Oulussa. Aha, sä oot Oulussa. Pelkäämässä poliisia. Aha. Miten säät siellä pohjoisessa? Vettä, ukkossa, vettä, joo. Märkää. Kato. Silleen, kun tässä on metaboa koetettu huuottaa päivä, niin vähän väliä pitää lopettaa, kun se ukkoskuuraa. Joo, koska mun
Taija, mun rakas avovaimohan tällä hetkellä tuolla jossain Kilpisjärvellä päin retkeilemässä. Joo. Mä menen sitten ensi viikolla perässä sinne, mutta tota, niin kuin aurinko ja lämpö kiinnostaisi, mutta sitä ei varmaan voi aina valita. Ei. Täällä se Teneriffalle haluaa aurinko ja lämpö. Nyt ei varmaan oikea aika vielä matkailla, matkustella, ei. Vaikka sitäkin ihmiset... Eikö jättää ollut se, että kun sä et enää niin hirveästi lentele, niin se on vähän ihkeetä lähteä kyllä niin kuin... polkemaan. Niin, tai volkkarilla työntää sinne. Mietipä, hösö, suunto tarjoilee S1 Teneriffalle. Ui, Lampisen kyydissä. Hei, meikä oli myllyttämässä tuossa Oulussa toissa päivänä vähän gravelia, niin mä olen miettimään siinä sitten, mun on pitänyt kysyäkin sulta, että kun puhutaan, että S1 tarjoilee, niin tuleeko se niin, että Samuli One tarjoilee, vai eikö suunnolla ollut joskus semmoinen malli, kun suunto S1, niin tuli vasta mieleen, että onko jätkällä just semmoinen kello. Ei, mulla tämä on... Tämä niin enemmän suurimpia kysymyksiä. Mulla on Ambit 3 Peak, ja S1 tarkoittaa Samuli One. Sinua. Kyllä. Ja itse asiassa joku kysyi kommenttikentässä, että onko juontaja Samuli 1 vaihde foorumilta, niin todennäköisesti on Samuli-1. Sieltä mä oon liittynyt sinne ihan silloin, kun se yksivaihdefoorumi on perustettu, niin ihan niihin aikoihin. Mites ajohommat? Pystyykö Rovaniemelle polkeen nyt? Lumi on ilmeisesti nyt jo häipynyt. Viimeksi kun me ollaan, onko se silloin, kun me viimeksi juteltiin siinä freeride-illassa, niin oliko silloin vielä lunta? Oli. Joo. Siis eikö se ollut huhtikuuta? Mä en muista. Nyt on ollut muutama kuukausi taukoa varmaan tässä. Eikö se ollut viimeinen live? On, ainakin mun mielestä. Joo. Oletko sä käynyt ajaa? Joo, hei, ootapa pikkua. Aina ukkeli tuli sanoa hyvää yötä. Hito kovaa, että on lapsikin lähetyksessä. Toivottelee hyvää yötä. Mutta, hyvää yötä. Mutta nyt tuolla on Hösö Rovaniemestä, OG, kun on freeride-skenen ukkeli on tuolla toisessa päässä ja soitellut monta kertaa, kun viimeksi ihmeteltiin, että ketä tänne kaikki soittelee, niin semmoinen tyyppi. Meikä. Teikä. Mutta joo, onhan sitä, meillä oli ihan hirveät helteet rollissa. Joo. Niin sitähän pääsi silloin tykittelee kavereiden kanssa. Joo. Sehän oli niinku semmoinen dry and dusty se meininki siihen aikaan. Joo. Nyt se on vähän niin kuin silleen vastakohta sille. Joo. Mutta oliko teilläkin se sama 2 viikkoa tosi hyvää? Tai en mä tiedä, onko se, mä veikkaan, että sä et kanssa ole ihan semmoinen niin kuin kuuman ystävä. Niin kuin kuuman, siis lämmin on ihan hyvä, mutta kuuma ehkä. Lämmin on hyvä, mutta siis kyllä niin kuin, sitten kun mennään se 2832, niin kyllä on liikaa. Joo. Mikä on ollut nyt, onko gravel vai trail se juttu? Sama kuudesta, kun vähän tuuleen ei kuule kunnolla. Onko nyt ollut niinku gravel vai trail ollut se juttu pohjoisessa? No, se on ollut enemmän niinku enduro. Joo, kova. Missä sä oot käynyt ajaa? Oulukulla. Joo. Mikä siellä on se, pystytkö sä nyt sanoa ihan rehellisen mielipiteen, että mikä meininki Oulukulla? Siis mistä? Mistä sä haluat rehellisen mielipiteen? Mielipite tähän meikältä kyllä löytyy. No siis siitä, onko bike park olemassa? On se olemassa, mutta ei se kyllä hyvää ole. Joo, mutta sä oot kumminkin käynyt ajaa siellä. Niin, mutta en mä se bike parkia hommia ole ajanut. Mutta mä oon ajanut niitä polkuja siellä mettässä. Niin. Mutta niitäkin pätkiä, mitä te olette Villen kanssa käynyt jossakin enduro-kisoissa ajamassa. Joo, mutta oot sä roikkunut kapulan varressa kumminkin? Ei, kun ei tää mikään hissipyöri. Mutta siis siellä on bike park, mutta ei hissiä. Juu. Joo. Se on vähän tämmöinen erilainen konsepti. Mutta onko siellä se mäkiautoratta tai se ränni? Ei, siis siinä on semmoinen, mikä se on se kesäkelkkarata, mutta ei se tänä vuonna käymissä ollenkaan. Aijaa, ihme homma. Harmi. Niin, varmaan kato, kun korona jyllää, niin sen takia sitten mitään ei voi auttaa. Mutta siis mullahan on ihan hirveä bike bark. Into ollut nyt. Mä oon käynyt nyt ajaa Venäa Nuuksios 2 kertaa, Kalpiksessa 1 kerran, koska siis me ollaan niin kuin, nyt tähän mennessä me oltaisiin käyty ajaa Kalpiksessa jo 3 kertaa, jos se olisi vaan ollut niin kuin auki, mutta kun se ei ole ollut auki. Mä jotenkin, siis
Mä en tiedä, miksi jo, niin kuin, että ne olisi ilmeisesti pitänyt niin kuin, omatoimisesti mennä katsomaan ne aukioloajat sieltä netistä, eikä vaan olettaa, että ne on niin kuin, että jotenkin niin kuin, tiistai ja torstaihan Bike Bark-päiviä, mutta ei Kalpiksen mielestä. Mutta tota, koksus käyty 3 kertaa, eli tuliko sitten niin kuin 6? Ja okay. Jos kisoja ja Ruotsin reissuja ei lasketa, niin pitää mennä aika niin kuin, siis useita vuosia taaksepäin, että tulisi niin kuin 6 Bike Bark -käyntiä täyteen. Mahtavaa. On, joo, no joo, ihan saakelin siistiä. Mitä? No, Giantil, joo. Giantil? Ja siis Gianthan on tota, sehän on DH-kelpoinen pyörä todistetusti. No siis joo, se olikin se toinen kysymys. Sä ajoit sillä ne DH-pisakki. Joo. Kova. Mm. Mutta siis jääskeläinenhän ajoi jäykällä. No mutta se onkin jääskeläinen. Niin, se on, siinä on se ero taas. Niin, jälleen. Mutta joo, en mä tiedä, on se, siis kyllähän sitä, siis kyllähän mä nyt enduropyörä, niin kuin mä oon sullekin sanonut, niin kyllä mä enduropyörän haluaisin, mutta. Joo. Mutta. Pitää tässä nyt katsella. Lomatkin on tulossa ja sitten mä mietin, mä nyt taas paljastan tässä varmaan asioita liikaa taas niin kuin ton kontentin kannalta, mutta mä ajattelin, että mä nyt kasaan kumminkin taas Pässilän tässä, kun joo. Sitten loman kruunaa se tota, Ukkohallan kisa, et ajaa sen kumminkin sitten taas jäykällä. Hardtail Nation. Siitähän olisi hyvää remiksi jatkan tehdä. Sitä me ollaan Jääskeläisen kanssa mietitty pitkään, mutta tota, ei ole jotenkin niin kuin tapahtunut. Mites muuten, meinaatko aina kisoi? Eh. Joo. Ei mulla todennäköisesti ole aikaa, eikä mulla siis ole kiinnostustakaan. Mm, niin, ja se etäisyys, kun sit sitä Levinkin saa, niin. Joo. Niin. Joo. Ja siis just niin kuin puhuttiin, tai sinunkin kanssa aikaisemmin puhuttu, se, että mitä se kisa on, että sitten kun sä sillä Raivaussahalla veitty sinne, sinne kanervikkoon tai jonnekin pajuviidakkoon semmoinen metriura ja siellä koetat sitten vaan niin kuin kirvata ja taistella eteenpäin, niin ei se vaan niin kuin lämmitä. Mm, niin, pitää olla se enduro state of mind. Niin. Niin se on välillä niin kuin, siinä tarvii huumoria, että se löytyy. Niin, se on aika hankala välillä löytää. Mm. Kyllä. Joo. Kyllä. Mitä sinne muuta? No en mä tiedä. Mitä sä haluaisit tietää? Haluatko sä tietää mun henkilökohtaisesta elämästä vai? No vähän niin kuin. Kertokaa nyt jotain uutisia. No ei, tässä siis mulla on lomaa ensi viikolla. Mä yritän tehdä silleen, että olisi niin kuin julkaisuja. Pitää taas niin kuin tuossa niin kuin duunia painaa viikonlopun läpi ja sitten pitäisi saada tavarat pakattua jossain vaiheessa ja sitten keskiviikon töiden jälkeen Tampereelle koirahoitoon ja siitä sitten autojunalla. Se on muuten kätevä se autojuna. Säästää tuossa Rovaniemelle vai tuonne Kolariin? Kolari, niin just. Joo. Ja sitten retkeily se reilu viikko siitä ja odotan niin kuin todella paljon sitä. Joo. Sitä kyllä. Ja. Mutta eihän tässä mitään. Otatko pyörän tänä vuonna mukaan? En. Joo. Mä jätän pyörän sitten vaan niin kuin Lampinen varmaan tuo pakul sitten niin kuin kisakamat sinne. Niin justi, joo. Joo. Kyllä. Et sellaista hommaa. Mutta siis, mä ihan vitu loppuhan mä oon koko aika. Ihan koko hereillä on aika vaan niinku duunia ja sitten koira tulos ja sitten taas duunia. Onko se niinku YouTube-tähden duunia vai on, mutta kun siis kun muahan pitää tehdä niinku töitä, että mä pystyn niinku tulee toimeen ja sit mun pitää tehdä sitä, minkä mä koen, että on mun oikeeta työtä, niin muulla ajalla. Niin. Mm. Okei. Okay. Joo, mut sellaista se on. Se on kaikki omia valintoja. Mä oon kuitenkin, että mä oon niinku saanut tässä niinku, sekä tässä mun niinku oikeassa ammatissa, että sitten tässä, niinku, tässä YouTube-hommassa, niin mä oon kumminkin saanut seuraa, niinku, mulla on ollut mahdollisuus seuraa kutsumuksia niinku eri tavalla varmaan kuin monella muulla. Ja tokihan se on myös niin kuin siihen vaatii sitä rohkeutta ja paljon työtäkin, mutta tota, niin kuin, se on valintojen maailma. Niin, toi on siistiä, että mitä pystyy toteuttamaan näitä juttuja. Mm. Niin, mutta on kyllä sitten niin kuin palkkatyötäkin välillä miettiä, että se olisi siisti, kun tota, olisi vaikka jäädä lomalle ja tietää, että talous on silti turvattu. Ja. Niin,
ja sitten tietää, se pitää saada niin... jotenkin se 60-70 000 YouTube-seuraajaa. Niin. En tiedä, mitenhän siis just noin miettinyt, kun muksu aina välillä katsoa iPadista jotakin tommosia, joku tyyppi tekee jotain, ihan niin kuin vittu syön karkkia YouTube-videoita ja sitten on niin kuin joku 60-70 000 seuraajaa. Niin, mikähän verran semmoiset sitten niin tienaa siinä karkisyönnillä? En mä tiedä. Voi siis varmaan aika paljon. Niin. Tai sitten niitä ei tarvitse maksaa niistä karkeista ollenkaan. Niin. Ei sekään huono vaihtoehto. Mut joo, sellaista se on. Joku kun Sakke veti just kuule viimeiset harjaukset terassin, ja tää on niin valaksi. Kova. Mahtavaa. Mutta ei se mitään, me jatketaan Jääskeläisen kanssa täällä studiossa. Jatkakaa, niin meikähän kato, alkaa seuraamaan sillä aikaa, kun tuo sauna lämpiä, niin huutelemme tuoda taustalla. Joo, no niin, kiva homma. Hyvä, palataan. Jes, moikka. Jes, moro. SKU0 kysyy, että mitä herra oikein tekee oikeana työnä. Mä teen tatuointeja ja tuntuu, että mä oon tehnyt sitä hommaa niin kuin liian pitkään jo. Mutta Paulus jäi roikkuun vielä nevalaisen jutuista. Siis mitä? Paulus haluaa karkki. Niin tuleeko Hösö Hesalaa ja milloin? Mehän piti, kun Hösön piti tullakin tossa ja oli sovittu kaikki juttu. Olisi kiva käydä shredaa. Niin. Sami Korhonen, perusfani asiaa. Mut mites Jääskeläinen? Meillä jää juttu kesken siitä sun pyöräilyn evoluutiosta. Niin, mites tutustuit? Mistä lähti niin kuin maastopyörähomma? Varmaan BMX on semmoinen hassu ominaisuus, että se on aika semmoista tuhoavaa. Niin kuin miltä, siis tuhoako se sua? Niin kehoa tuhoavaa. Tuossa itse asiassa Veiko kysyi tuolla aiemmin, että miten sun joku, varmaan kysyi sun jousituksista, että onko ne eilisen jälkeen kunnossa? On, itse asiassa mun mielestä eilen tuntui, kyllä se nukkuu vaan kyljellään tyynypolvien välissä, niin aamulla voitaisiin ajaa HT. Mutta BMX tuhoaa enemmän kuin HT. Ihan sikana enemmän. Joo. BMX on kyllä, se on selälle kyllä kovaa. Tuliko sinulla niinku siitä sit tunne, että tarvii jotain niinku kermasempaa? Niin, tai semmoista, niinku, että kun sä menet ajaa, sun kunto silleen niinku kasvaa. Tai että sun... Niinku, asiat kehittyy, eikä vaan repeydy niin kuin riakaleeksi. Joo. Ja sitten ehkä toi oli semmoinen niin kuin looginen. Asu siinä jakiksessa just, niin kivikko oli siinä, niin kuin, asu vielä topissa. Että tavallaan niin kuin pääsi lähteä heti niin kuin laskulla ovelta. Oli 10 metriä ehkä ekalle pätkälle. Joo. Hyvää elämää. Itä-Helsingin alpeilla. Niin. Ja sitten jotenkin se maastopyörä kuitenkin... Niin kuin, oli tosi looginen vaihtoehto. Ja siinä pääsi niin kuin heti sille hyvin vauhtiin, kun oli sitä pyörän käsittelytaitoa. Mitä sä niin kuin ajoit silloin aluksi? Kun eka Veiko joskus näytti, tai kun meillä oli puhetta Veikon mukaan vaan, että niin kuin voisi ajaa siellä Vuokinmäellä, niin sitten se puhui vaan jostain ihmejätkästä, joka ajaa Trailstarin siellä. Ja sitten mä näin, se näytti jonkun sun klipin. Mua ärsytti ihan hitosti, kun se näytti. Mä luulin, että siinä on joku semmoinen niin kuin optinen harhakatto silleen, että toi ajaa ihan saakelin hyvin. Sitten mua ärsytti se jotenkin. Tiedätkö, kun joku on parempi. Se oli varmaan sieltä Vuosaaresta. Joo. Sillä DMR jäykällä. Niin, Trailstar. Niin. Siis oliko se sitä, kun mä muistan, että kun me ollaan tunnettu jo useamman vuoden, ja sä oot silloin sanonut, että sä et ole niin kuin koskaan ajanut maastolenkkiä. Ei, kyllä mä kävin vaan sessaa. Kivikossa tosi paljon vaan tönäämässä. Ja tosi semmoista, ei jotenkin, siis, kun en mä niinku, ei, siis BMX on niin eri hommaa, tai siis se on semmoista niinku, en mä tiedä, se on niin, ei siis niinku, jotenkin ei niinku käynyt mielessäkään, että voisi ajaa jotain polkulenkkiä, tai siis että voisi ajaa pyörällä silleen niinku, niin kuin, että se veto päällä niin kuin pitkään, niin. Silleen, vaan niin kuin, että sä vedät niin kuin vedon ja sit sä tunnin jauhat niin kuin skeidaa. Kun sitten tässä Eerik kysyy, että johtuuko BMX
tuhoaminen isoista hypyistä vai mistä? No ei se oikeastaan johdu edes niin kuin siitä, vaan se johtuu ihan niin kuin siitä ergonomiasta, mikä siinä on aika olematon. Että se on pieni pyörä ja sitten kuitenkin se bunny hop on niin kuin aika semmoinen räjähtävä suoritus. Ja jotenkin, sitten kun se on semmoista, se ei niin kuin saa olla mitään niin kuin urheilua tai semmoista. Tai jotenkin tietysti, kun siihen kuuluu semmoinen, niin kuin, että ei niin kuin huolehdita itsestä oikein kauheasti. Mm. Sitten kylmiltään mennään rysäyttämään niin kuin joku hyvä ystäväni Tiitus jossain BMX SM-kisoissa Savelassa joskus. Siellä oli semmoinen niin kuin best trikki sille jotenkin niin kuin alkuerien ja finaalien välissä. Ja best trikki eli niin kuin yksi temppu. Että ei tarvitse vetää silleen, että jos se formaatti on niin kuin vaikka minuutti, 3 kertaa minuutti tai 3 kertaa puoli minuuttia tai jotain, ja tavallaan sun pitää tehdä semmoinen ehyt kokonaisuus, ja se arvostellaan niin kuin kokonaisuutena. Best trick on vaan niin kuin yksi hitti, että joku ihan sairas sendi vaan. Mm. Niin, se ei ole aina metri ikään kuin päivänä vetänyt. Eikö se ollut sitten muissakin, se olisi messissä? Ei, se ei ollut niin kuin edes mukana siinä pääkisassa. Veti vaan ketjus röökii koko päivän siellä nurtsilla. Sitten vaan jotenkin iski inspiraatio siinä väliajalla, kun oli se best trick, mikä oli vähän niin kuin silleen showna. Ja sitten silleen jotenkin, että se jeesattiin nostaa sitä pyörää jonnekin, niin kuin ihan jonnekin semmoiseen, niin kuin, mikä ei edes kuulu siihen niin kuin tavallaan siihen normirepertuariin, mitä siellä ajetaan, vaan jonkun semmoisen rakenteen niin kuin päältä, jostain kaiteen päältä. Mm. Kolmonen alas vaan niin kuin flatille, ihan nolla vauhdella, silleen jostain niin kuin. Ja voinko veikkaa vielä, että ilman kypärää, mitä, niin kuin yksi hitti vaan ja silleen aivan niin kuin romuksi koko ihminen, mutta silleen tavallaan niin kuin ländäs jo, niin kuin tuli alas ja pysy pystys hetkeä ja voitti sen. Tavallaan se kesti sen niin kuin sekunnin. Mm. Mutta on aika kuvaavaa jotenkin, niin kuin, että mitä se, kun Tiituskin on niin kuin ihan pitun street, niin, kyllä. Et mitä se oikeasti on. Niin, kyllä. Mutta se on niinku se parkki ja striittihomma on tosi eri. Mm. Niinku parkkihan on aika kumminkin niinku kliinistä hommaa. Niin, ja siinä ajetaan sitä samaa kamaa, mitä muutkin ajaa. Ja tavallaan se, mitä sun pitää tehdä, on tavallaan tehdä siitä samasta hyppyristä niinku kovempia juttuja. Mutta striitillä sä voit vaan, niinku, sun ei tarvitse tehdä mitään temppuja, sä voit vaan niin kuin keksi jotain, mitä kukaan muu ei ole keksinyt. Mutta siis onhan nyt parkissakin niin kuin jonkun verran sitä, on siellä transfereja, että sä voit hyppää jostain johonkin, mitä muut ei välttämättä tajunnut. Mutta se on ehkä niin kuin se fiilis, mikä helposti tulee tämmöiselle niin kuin keskinkertaiselle parkkikuskille. Mm. Tai helposti semmoista niin kuin alemmuuden tunnetta, tiedätkö? Niin. Kun on sitten ne, jotka niin kuin treenaa temppuja. Mm. Mutta se on tosi eri, että kun streetillä se niinku siellä tavallaan ei ole mitään valmista, vaan sä meet ja katot ja näet jotain. Ja siis mun mielestä se on sama, mitä ehkä on sun maastoajamisessakin, että sä näet aika paljon semmoisia juttuja sieltä, mitä niin kuin meille, jotka ajaa vaan sitä ruskeat viivaa, niin kuin sitä polkua, niin ei välttämättä tule mieleen. Niin, ja streetillä ei niin kuin mikään ei niin kuin toimi silleen hyvin ikinä. Et jos pitää vaan laittaa kaikki toimi. Kamat, niissä on aina joku kivi edessä, tai niissä on joku, tiedätkö, jos on joku hänkkä, siis semmoinen kaide, mikä menee portainen sivussa, siihen niin kuin grindi jollain tapeen, niin se on aina, tiedätkö, se porras, just se ylin porras, siinä on aina joku semmoinen, tiedätkö, pieni kuoppa tai joku, mitä ei niin kuin huomaa normaalisti, mutta sitten se on niin kuin BMXllä, kun se ei ole kauhean maastokykyinen pyörä, siis että se tökkää, niin kuin, jos on semmoinen niin kuin pieni golfpallon kokoinen kivi kadulla, niin sun pitää niinku reagoida siihen, sä et voi ajaa sille löysänä sitä päin, koska se heti niinku lähtee vatkaan. Mm. Niin kaikkea semmoista on niinku loputtomat määrät kadulla, ja sen takia se on niinku ihan eri asia tehdä sama juttu kadulla kuin parkissa, koska kadulla sä joudut niinku tosi paljon säätää sitä sun ajamista sen spotin suhteen. Joo. Mun piti kysyä jotain, mutta mä unohdin, mutta Fractured Rider, DH:ssa ja Endurossa pannutellut ja kyntänyt urakalla, pintanaarmoja pelkästään, 3 vuotta sitten yksi temppu BMXllä ja jalkatohjoksi, 6 kuukautta telakalla. Kuvauks toi? Mutta sulle ei ole BMXillä tapahtunut vissiin ihan hirveän pahoja juttuja. Ei mulla on, mutta ehkä se jotenkin se mun ajotyyli on just silleen, että kun on tavallaan paljon vauhtia ja semmosia tavallaan niin kuin
vaakatasossa mennään pitkiä matkoja, niin kuin gappeja, niin ne pannutukset on semmoisia niin kuin high speed juttuja, että semmoista pyörimistä. Mm. Että kyllä ne on niin kuin tippuu jostain korkealta, niin se on kaikkein pahinta, niin kuin hitaassa vauhdissa. Onko sul murtunut luita? Ei ole murtunut eikä mitään. Mitä? Ei ole mitään. Solisluu on lähtenyt irti, mutta ei ole murtunut. Tarvitsi sille tehdä mitään? Ei. Joo. Mullakin on vasta, siis mä oon ollut yli 30 vissiä, kun on tullut ekat murtumat ja maastopyörällä kaikki. Kaikki noi hommat kyllä. Toi on toi dirt, BMX vai dirt-pyörä on toi kysymys. Dirt-pyörät on tosi kauniin näköisiä, ne on jotenkin tosi himottavan näköisiä. Mutta mun mielestä ne on kyllä kadulla ihan toivottomia jotenkin. Tai sit pitäisi taas ajaa jotenkin ihan sikaisosti. Niin kuin, eikö se siis dirttipyörällä ajaminen on vähän niin kuin hitaampaa ja isompaa? Mm. Tai sit sun pitää olla ihan sika-aggressiivinen ja vahva sen heittämisessä, niin kuin, että niin saa ne samat jutut. Harvoin niin kuin mun mielestä, siis on hienoin striitti niin kuin dirttipyörällä ajettuja edittejä, mutta niitä on ihan kourallinen. Jotenkin se näyttää aina semmoiset kankeat. Mm. Kun BMXllä on just se, mikä on niinku tavallaan kehittänyt se oma käytyyli, että niinku, et hyvin voi vetää joku 5 tunnin sessio johonkin maksalaatikkopakettiin kadulla. Et kun se on niin versatiili, se on jotenkin ihan älytön laite, että sä voit vetää niinku 10 metrin gäppejä siltä, ja sit sä voit niinku katukiven kulmaa ja koko päivän. Mm. Se on niinku jotenkin tosi hienoa siinä. Mm. Jyri Rahkola kysyy, että paljon sellainen huippu BMX maksaa pyörä? No, niitähän ei saa oikeastaan, ne kompliitit ei ole niin kuin huippukompliitit, ehkä nykyään on, mutta yleensä lähtökohtaisesti ne kompliitit ei siis ole. Onko niin kuin tonnin kompliitteja esimerkiksi olemassa? Kai niitä on, mutta ei niitä niin kuin oikein saa mistään. Joo. Siis että sanotaan, että jos joku kauppa ostaa, niin sillä on yksi semmoinen ja sitten sillä on 99 semmoista niin kuin 300. Mm. Että kyllä ne kootaan osista, mutta ne rungot on jotain 250-350, ja sitten jotkut jenkkirungot voi olla vähän, niin kuin meidän usat voi olla vähän kalliimpia. Mm. Ja se on jännä homma, että missä, kun silloin musta tuntuu, että kun mä oon aloittanut pyöräilyn, niin noin teräsrungot on ollut halpoja, mutta sit tapahtui jotain, ja teräksestä tuli, kun teräs oli ennen ollut se, niin kuin se paska halvin, niin sit tapahtui jotain, että teräksestä tuli, ja nykyään niin kuin teräsrunko maksaa 7 hunttia. Siis maastopyörä tai joku maantie, en mä tiedä mitä ne, mutta ei, niin kuin halvimmat on alumiini nykyään. Toi on kyllä totta, mitä Veiko sanoi, ja siis BMXissa, siis se yksi asia, mikä mua on rassannut alusta asti maastopyörät, mikä on varmaan näissä videoissakin käynyt selväksi, että kun kaikki on koko ajan hajalla, ja kaikki niin kuin silleen, mä muistan joskus, mä kävin ekaa kertaa Bike Barkissa, Tortsus, silloin joskus 2015, mä olin koonnut osista semmoisen kommukan 2.6 meta joku. Oliko siis spänkiosi? Siinä oli spänkiosi. Uuden vuoden tinat löynyt kattilaa, sieltä oli tullut spänkin tanko ulos. Ei saisi puhua paskaa, mutta siis mä oon kuullut tämmöisen, että jokainen spänkiosa, mikä sulla on ollut, on mennyt rikki. Kyllä. Ja ihan silleen niin kuin taipunut, tai silleen, niin kuin, että se on jotenkin niin pehmeä, että stemmi vaan silleen, alkaa vaan silleen menee vinoon pikkuhiljaa. Mutta mä hylkäsin sen. Siis mulla tuli vaan reaktio, että silleen, että mulla tuli joku pieni tilanne jossain niin kuin semmoisessa, ei mikään iso hyndä. Silleen jotenkin lähti sekoittamaan, niin sitten hylkäs vaan silleen. Heitti sen pyöränäkin metsään vaan. Niin kuin BMXille tehdään jatkuvasti. Niin kuin BMX tavallaan niin kuin sun elinehto on, että jos sä niin kuin teet jonkun kolmosen just jostain rappusta, alkaa näyttää niin kuin siltä, että tämä ei pääty hyvin, niin kuin ekana katsiin hankkiutuu eroon sit pyörästä. Mutta siis toi on jännä homma, yksi semmoinen, minkä just sit kun on ruvennut ajaa niin kuin BMX-tyyppien kanssa, niin on havahtunut siihen, että kun mä oon niin kuin pyöräilijä, mä oon ajanut kippurasarville lukkopolkimilla, sit ajanut niin kuin maastopyörällä, mutta sit pyörästä pidetään kiinni niin pitkään kuin mahdollista, niin sit jotenkin ihmeen semmoinen niin kuin revelation siitä, että jos niin kuin nyt on tapahtumassa huonosti, sä voit jättää sen pyörän ja juosta pois. Niin, kyllä. Sen huomaa noissa... Niin, ei tarvi sitä, niin sano vaan. Sen huomaa niissä niin Pink Bikingin niissä compilationeissa. Niin. Että niissä on niitä semmosia ihan olemattomia hyppyjä,
mitkä lähtee niin kuin vaan seilaamaan, tai että lähtee lipistä suoraan niin kuin takarengas, lähtee sille hitaasti niin kuin menee tangon yli. Ja sitten sä voisit laskea irti siitä pyörästä. Sitten sä vaan niin kuin hyvissä ajoissa näet, että okei, että tämä menee yli, sä heität sen koko pyörän vaan sinne niin kuin gappiin tai minne vaan, ja sitten sä tuut niin kuin jaloille salas. Mutta sitten tulee se, että kun sulla on se niin kuin, kun siinä on niitä nippeleitä ja nappeleita, sulla on hissitolpan vipuja, sulla on vaihdevipuja, kaksi jarrua ja kaikki, kun sä lasket sen sinne niin kuin gappiin. Kyllä. Niin. Siis, joo, mä hylkäsin siis siellä tortussa se mun täpärin jonnekin. Ja siis siitä meni ihan sikana kaikkea rikki. Siitä meni tietysti penkki. Mun menee 5 penkkiä kaudessa vääntyy. Ja sitten kun sun penkit menee aina silleen, niin kuin tuolla Messilässäkin pari vuotta sitten kisas silleen, että me ollaan Jannenkaan oltu siellä jo. Te tuutte mökille. Silloin, kun me vielä niin kuin elettiin tämmöistä niin herroskaista elämää, majoitettiin mökissä. Autot ulos, pyörät ulos autosta, sitten silleen, että Jääskeläinen saa pyörän, sitten pakko heittää se crankflippi siinä parkikselle, ländää perseelle ja sitten satulla nitkahtaa. Joo, sitten sit katkes ratas. Siis se vaan silleen lähti, niin kuin, että siinä oli puolikas ja siinä oli 2 pulttia paikallaan. Ja sitten tanko vääntyi siitä lukkogripin siitä juuresta ja... Ja jotenkin ei tietysti silleen ajatellut, niin kuin, että oli mikään tilanne, oli vaan niin silleen, tuli selkärangasta jotenkin se liike. Eeri kysyi, että meinaako alapelti käydä Ruka Bike Parkilla. Mikähän se Rukan tilanne on tällä hetkellä? Mä juttelin erään kaverin kanssa, joka on niin kuin Rukalla puuhastellut, mutta siellä on ilmeisesti nyt sit palkattu niin kuin ihan eri tyypit. Niin kuin tekee sitä bikeparkki-hommaa sitten, mutta ei mitään hajua, että miten se homma etenee, ja sitten luulen, että ei myöskään niin kuin tie vie sinne asti. Mulla itse asiassa tuo korona sekoitti tosi paljon niin kuin siis monia suunnitelmia. Mun yksi suunnitelma oli semmoinen, että mä olisin ottanut niin kuin tuonne Pohjois-Suomeen tämmöisiin pyörämatkailuun jollain tavalla niin kuin mahdollisesti panostaviin yrittäjiin tai kuntiin yhteyttä, ja olisin sitten koettanut säätää semmoisen viikon tai kahden kiertueen sinne, että se olisi niinku mullekin ollut niinku taloudellisesti jollain tapaa toimiva ratkaisu, mutta nyt kun mä en niinku sit sen koronahomman takia niinku ottanut yhteyttä mihinkään suuntaan, niin se vähän jäi, mutta se olisi ollut kiinnostavaa kyllä. Ja sitten just noin Ruka ja mitä ikinä niin kuin olisi saattanut olla siinä matkan varrella, mutta en tiedä, mikä siellä on tilanne nyt. Tarjoilija, kiitossani on paskaa nimimerkki, kysyy, mikä on teidän lempikeitto? Mä en tiedä, tarkoittaako tämä nyt niin kuin, siis niin kuin keittokeittoa vai keittoa? Kyllä tämä syötävää keittoa tarkoittaa. Tykkäätkö keitoista? Tykkään. Oletko niin kuin keittoihminen? Kyllä mä tykkään. Keitoissa on se ongelma, että ne ei ole niin kuin monesti hirveän täyttäviä. Niin, mutta se pitää niin kuin imeyttää leipään se koko keitto. Siis että sulla on niin kuin, että sä vedät sen kokonaisen ranskan leivän, imeytät siihen sen. Ei saa niin kuin käyttää lusikkaa. Mä opin Turkissa joskus reppureissa tässä. Niin. No. Mä oon joskus tehnyt jotain semmoisia niin kuin, tiedätkö, itämaistyylistä, ehkä vähän nuudeleit sinne, ja sitten kun on syksyllä ollut haperoit. Haperot on hyviä, kun ne ei mene niin kuin mössöksi. Tiedätkö, chiliä, jotain sit mitä vaan, mitä löytyy, ja hyvä paljon suolaa. Ja... Mutta en mä tiedä, mähän oikein semmoinen, kuitenkaan semmoinen niin kuin keittoihminen. Se on helle ruokaa. Keitto. Mun mielestä se on. Joo, kyllä se neste. Että... Mites tuo kesäkeitto? No niin. Kesäkeitto on semmoinen lisuke. Mutta siis onks niinku aito kesäkeitto semmoinen, että siinä on niinku, siis kirkas liemi, sitten siinä on niinku kukkakaalia, vihreät papuu. Mitä siinä niinku on? Miten hyvä mä oon näissä keittiöasioissa. Onko siinä kauden tuotteet? Ei mitään haju. Nyt ei löydy aidon kesäkeiton resepti. Joo. Mutta voisin sitä, täytyy ottaa tuonne leiri, niin kuin resepti vihkoon. Jack Odd-nimimerkki kysyy, mikä on Lampisen kunto tällä hetkellä? Lampisen on jotenkin niin kuin tosi freshi kunto.
pyörä kulkee, jos sitä vaan huvittaa ajaa. Ja ilmeisesti mä en ole pitkään aikaa edes kysynyt siltä, että mites selkä, mutta ei se ole valitellut sitä. Hyvin on iso mälli, siis se oli iso mälli kyllä silloin Sappeella, minkä Lampinen tota. Jos joku nyt ei tiedä, niin tota endurokisois, mitä oli kallonpohja, oliko rintarangas murtumia, lapaluu. Niin. Mutta ei solari. Ei solari. Kaikki muut paitsi solari. Mm. Kypärä halki ja päähän ei ilmeisesti tullut sitten niinku se kallonpohjan murtuma on tietysti aika vakava asia, mutta ei niinku siis semmoista aivotärähdys ja niitä hommia tullut ilmeisesti hirveän pahasti siihen. Sitten tota keitoista vielä niinku mä halusin kysyä tota kuulijoilta, miten tota suppilovahverot? Siis nehän on niinku, siis mä tykkään sienistä, mutta mä oon joskus parikymppisenä oli me kerättiin suppilovahverot niin paljon, että sit kun mä menin yöllä yritin mennä nukkumaan, mä suljin silmät, niin mä näin niitä suppilovahveroita vaan koko aika. Ja sit mä niinku siitä on niinku kohta 20 vuotta, niin suppilovahverot on edelleen semmonen, jotenkin se koostumus on ällöttävä. Mut sit kun ne vetää teho niinku soseeksi, niin se on ihan ok. Kaikki soseutettu on ällöttävä. Ai jaa. Kaikki sosekeitot. Ai jaa. Ihan mun mielestä niinku sosekeitot. Vauvarua. Vauva. Jesus Christ. Marko Jaakkola toivoo, tehkää video Jääskeläinen Bemaxilla Samuli Dirtillä Veiko mukaan. Varmaan 3 vuotta nyt puhuttu. Mm. Mites Dirt, koska sä oot ajanut Dirttiä viimeksi? Viime vuonna. Etkö sä alkukesästä viime vuonna käynyt vielä? Kyllä mä kävin, mutta se oli vähän sitten, kun se myyrä, niin... Mm. Äijä muutti tänne. Niin kuin joku ei yksin jaksanut tehdä taas niitä kaikkia hommia siellä. Niin sitten kun mä en nyt itsekään asu siinä vieressä. Mm. Se on kyllä huono homma. Se oli hyvää elämää, kun mä asuin Kontulassa, asut Jagiksessa. Rest in peace, myyrät reissä. Se oli hyvää elämää kyllä. Mutta siis mulla oli niinku videoprojekti idea numero 871 on niinku myyrät reissä one more time. Teltal sinne. Laittaa illalla sen minttiin, herää aamu, nuotio, aamupalat ja sitten shreddaa. Sehän on periaatteessa ihan hyvässä kunnossa. Siinähän menee ihan kunnon polut nykyään. Niin, mutta pitäähän ne, eikö ne ole nyt ihan valunut? Niin, mutta siis tuote se, on valunut. Se, ne kasat on ihan niin kuin pystys. Mm. Ei se olisi kuin vähän shapea. Mm. Vähän. Niin, mutta jos siellä on vettä ja sitten kun se on ne, siis kaikki se, mistä saa sitä maata, niin ne niin kuin lähteet on kaivettu kuiviksi. Kun siellä on vaan kivi ja juuri enää, niin kuin joka paikassa. Mm. Eelis Murtoniemi on kysynyt vissiin monta kertaa, miten putsata jarrut? Mitä se tarkoittaa? Levyjarrut? Mä joudun nuuksion jälkeen putsaa vähän, ottaa palat pois. Hammasharjalla mä pökin sinne, mutta mikä sun piti putsaa? Mäntien niin kuin se pesä. Pesä. The base. The base, niin. The base. Mutta siis Simanoista saa kyllä halki ne männät, jos sinne ronkkiin. Halki? Joo, jos sinne. Lampinen voi varmaan, se varmaan tietää, mitä putsaa. Lampisen pitäisi olla kyllä hotlinein päässä koko aika. Mutta mä en tiedä, tarkoittaako tuo nyt sitten niinku jarrupalo ja sitten niinku varmaan levy. Eihän kukaan aja enää niinku kantilevereä paitsi me. Mites muuten tota... Tätäkin mun piti kysyä, kun sun toi Bronsoni on jäänyt vähän niin kuin huonolle huolenpidolle Sappeen niin kuin kisan jälkeen. Mites sun cyclocross-pyörä? Se on itse asiassa aika melkein valmis se huolto Olarin jäljiltä. Mm. Mites Olarista on aikaa nyt? Se on ollut joskus varmaan loka-marraskuun vaihteen. siis kampanjoilla oho, nyt tuli muuten Freud. Mä voin, no joo, mä voin jälkilähetyksestä editoida joo, ton pois. Joo, semmoinen italialainen ihan paska. Niin, has been. Niin siis, mutta niin kuin Parktoolilla on ohje, 14 kohta, yli 15 kohtainen ohje, miten vaihdetaan toinen keskilaite. Ootko sä vaihtanut jo? Mä sain sen toisen vaihdettu.
Mutta se toinen oli se, niin kuin se mikä on jumissa. Se vielä niin kuin syö se keskiö, just sitä toista. Mm. Mutta se on ilmeisesti, se oli siellä kupissa, se on niin kuin kuppiin prässätty suljettu laakeri. Että niin kuin BSA-kuppiruuva, tai sitten sinne pökätään niin kuin se laakeri. Mä, se kerran napaut yritin irrottaa sitä, niin se ampui sieltä sen sisäkaartio ja kaikki kuulet. Ja kaikki. Nyt siellä on, ja se kooli on edelleen kiinni. Niin, kiissi. Siellä on se ulkorengas siellä kupissa. Sitten mä sitä Dremelin sieltä yritin kaivaa, mutta en mä sitten jaksanut enää. Mm. Mä yritin saada sitä sille grindireissulle sinne Tuusulaan silloin, muistatko? Muistan, mutta sitten sä lähdit retkipyörään. Mä lähdin Surlyyn sinne. Mutta sehän oli ihan lungi, se oli hyvä, se oli rauhallinen reissu. Oli joo, mutta se hankas haarukasta noin maalit se pussukka, kun se heilui siellä metsässä niin vallattomasti. Mm. Tota, XTHRO Vragex kysyy, että onko tämä niinku streittarinikki, Thrograk, kysyy, että onko Lampinen siis nyt ihan vasta loukannut itsensä pahasti vai siis joskus aikaa sitten viime vuoden Messilän kisassa, eli onko se ollut elokuussa? Elokuun lopussa. Joo, ja Lampinen, me käytiin Lampisen kanssa joskus varmaan kevät-talvella jo sitten ajelemassa. Itse asiassa me käytiin jo uuden vuoden tienoilla jo ensimmäistä kertaa ajelemaan rauhallisesti Lampisen kanssa, mutta no siitäkin on toi Sappeen kisavideo on, löytyy tarina. No aina yhtä hassuin noin niinku murtumat. Mm. Kun mulla meni silloin Inti sählypelissä eturisti sitä polvesta. Joo. Niin sehän on ihan jäätävän paljon pidempi kakku. Semmoinen hassu pieni. No siis niin kuin murtumahan paranee niin kuin, jos se nyt on kunnolla poikki, niin pari kuukautta. Mm. Mutta tuleehan siihen sitä rustottumaa yleensä tai arpikurosta tai jotain todennäköisesti siihen ympärille kyllä. Mm. Että kyllä se, no se varmaan riippuu, mutta siis koska riikkukaan poikkasi sen, niin kuin kunnolla poikki solari. No se, ihan, se oli niin kuin yön yli seuraava niin, kerran. Ihan full send, töysäs vedetään. Kyllä. Kyllä. Sen Mersu harrastaa kysyä, että kumpi laakeri jääskeläisellä jäi sinne sisään. Niin se on Sale oikeanpuoleinen, mm. se rattaa. Eikä ole, kun se on just se oikeanpuoleinen, se vedetään sieltä semmoisella niin kuin ulosvetäjällä. Kun ne laakerit painetaan niin kuin siihen akseliin, ei sinne runkoon. Mm. Siis mä, silloin kun mulla on ollut kanssa semmoisia hassuja italialaisia osia, niin ainoa niin kuin maantien pyörästä, ainoa mitä mä en saanut huollettua itse, oli siis keskiölaakerivaihto. Mm. Siis ne työkalut on prässätty niin kuin kampiakseliin kiinni. Niin kuin mulla on duunin kautta semmoista, niin kuin millä vaihdetaan sähkömoottoreja, semmoisia isoja jokin ABB-sähkömoottoriin, niin kuin himmeet ulosvetäjät ja setit, millä voi lyödä laakereet paikalleen, niin niin se onnistui. Mut siis ihan täytyy niinku kaupallinen yhteistyö ja mainos ja kaikki bla bla bla, ihan sama, mutta siis Shimano Holote 2, niin toimiva keskiösysteemi kuin ikinä vaan voi olla, niinku Jesus Christ. Mutta tässä oli niin siis Joonas Kannelniemi kysyi, onko Lampisen pannuista video. Pannuista ei ole video, mutta on niinku raporttia siitä hommasta. Ja sitten Maksa Paskana kysyy mielipidettä 90-luvun paksurunkoisista Cannondaleista. Itse sanoisin, että wow kautta wow. Ja meillä on itse asiassa duunipaikalla sisäpihalla oli joku, mä en tiedä mikä malli se oli, mutta se oli niinku joku vannejarrullinen Cannondale maastopyörä tehty semmoiseksi niinku kommuutteriksi. Ihan törkeen siisti. Ja itsellänihan on Cannondalen maantiepyörä kanssa tuossa nurkassa, sekin on. Mutta mun mielestä Cannondalen, sillä on hyvää muotoa oli kyllä ollut. Broidilla oli juliste seinän Nummelassa olemassa. Joku sen ajan joku Cipollini tai joku myllytti tuommoisella samanlaisella sakko Cannondalen tai semmoisella, mikä se nyt oli joku. Mm. Niin toihan on just niitä, mutta silloin niissä on myös ollut ne hassut osat kiinni. Niin, kyllä. Niinku tuossa oli hassut. Silloin kun mä ostin tuon pyörän, niin siinä oli hassut osat. Joutui kyllä vaihtaa. Niin, kyllä. Joo. Siis kyseisen merkin edustajakin oli ihan ihmeissään, niin että kukaan kyselee. Mm. Niin kuin, että ei nelikanttia uudempaa niin kuin, ole kukaan kaivannut.
Ja oikeasti tämä oli ihan suora lainaus. Mm. Jussi Mäkelä kommentoi, että aika vähillä suojilla näyttää alapelti kyllä kisoissa ajavan. Tämähän on hauska juttu silloin, kun mentiin. Mä oon ajanut mun parit ekat endurokisat ilman polvareita, koska mä en ole edes tiennyt, että mä en ole tiennyt oikeastaan, että on full face kypäriä ja polvareita. Mutta sitten se oli silloin sallittu, mutta sitten tuli sääntömuutoksia ja se Tahkon kisa, missä olit ekaa kertaa, eikö silloin ollut jo, piti olla polvarit? Ja sulla oli jotkut about semmoiset polven lämmittimet, jotkut neopreenit tai... Mm, jotkut niinku irtolahkeet. Mm. Joo, mutta toi on ihan totta kyllä, toi suoja-asia. Siis, että more is better varmaan. Mm. Mutta, toi on vähän toi on hankala kysymys. Et silloin kun mä oon mun olkapää rikkonut, niin mä ostin sen jälkeen sen, sitten sen, missä on niinku selkäsuoja ja hartiasuojat. Mutta sitten en mä tiedä, onko mä kaatunut sen jälkeen ikinä niin, että olisi tarvinnut niitä. Kun se on hassua noissa suojahommissa, että kun tuntuu, että kun joku ajaa niin kuin päin seinää ja tippuu hammas ja nenä menee lyttyy, niin sitten sen jälkeen hommaa sen full face kypärän. Mm. Kun siitä olisi ollut enemmän hyötyä, kun sen olisi hommannut jo ajoissa ja sitten taas, että toistuuko ne samat pannut enää koskaan uudestaan. Mutta sitten esimerkiksi, kun mä en ole käyttänyt kyynärsuojia niin kuin vuosiin, koska joku sanoi, joku kovempi kuski sanoi, että harvoin kaatuu kyynärpäilleen ja sitten kun kyynärit, mulla tuntuu aina valuvan, mutta ei mulla ole niinku kyynärpäihin esimerkiksi tullut ikin mitään, eikä muutenkaan tullut. Siis niinku ranne, sormi, tommosia on tullut niinku viime vuosina. Vaihdettavia osia. Vaihdettavia osia, joo. Mm. Mutta en mä tiedä, pidäthän säkin sitten, kun ajetaan niinku bike barkis isosti, niin sulla on se... Ruokalappu. Ruokalappu, niin. Mutta se ruukku, siis full face kypärä, a.k.a. ruukku, niin sekin on jännä juttu, kun ei aja sitä bike barkkiä niin kuin vapaa-ajalla ikinä. Joo. Ajaa vaan kisoissa sen kanssa. Niin sekin on ihan oma maailmansa siellä sisällä. Niin ruukun sisässä. Niin. Siellä on oma maailma. Siis, että se tuntuu aina oudolta niin kuin enska treenipäivänä, se ruukunkaan ajaminen pelkästään. Mm. Sitten tulee semmoinen, niin kuin... hämäävä turvallisuuden tunne. Valheellinen. Kova, että mut kysytään, että onko mä sätkä vai spliffi kädessä. Tämä on kynä. Ei tarvinnut spliffihommia, kun ei ole alapelli yhtä jäsentä. Mun historia noissa hommissa... Niin kuin, et ole ikinä näissä maissa. Ei, ehkä 95. Sitten jäin boseen siitä ja lupasin vanhemmille, että en enää koskaan. Ja en enää koskaan. Kova. Vitun. Se on jotenkin niin kuin, no joo. Ei mennä nyt tohonkin keskusteluun. Ei, se on vähän... Pitäisikö laillistaa? Ehkä. No joo. Ehkä se ei. Anyway. Niin. Amaniitta muskari ja selkäpanssari siis ei ole pakollinen. Mä en tiedä, liittyykö tuo nyt, siis endurokisoissahan ei ole muuta kuin kypärä ja polvarit. Full face ei ole pakollinen. Oikeastaan mikä, mutta sitten siellä on suosituksia. Paulus kyllä saa aika smoky. Smoky. Mm. Nelikantti word. Mun mielestä nelikantti, niin kuin, siis onhan se aika paska. Mä oon tosi vähän halunnut ainakaan tekemisissä, kun, niin. kun mä en ole harrastanut, mä hankin syksyllä mun ekan niin kuin järkipyörän, siis semmoisen polkupyörän näköisen polkupyörän. Niin siinä on Shimano Holotech 2 kammet. Onks Holotech 1 olemassa? En mä tiedä, en ole ikinä nähnyt. Niin, en mäkään. Mutta Jyri Voutilainen kysyy, mikä enduropyörä olisi semmoinen märkä päivä, uni, jäykkäperä tai täpäri? Ja meillä oli itse asiassa niin kuin alapellin priva-chatissa, oli itse asiassa Juan, alapellin Juan kysyi just, että mikä olisi niin kuin semmoinen dream buildi. Mutta mulla ei ole oikein niin kuin ollut semmoista mitään niin kuin tiettyä. Ei, en mä en ikinä ajatellut tuon niin kuin jotenkin, ei ole mitään tuommoista. Ei tule seurattua tuommoisia. Niin kuin... Dream Build on semmoinen halpa. Mm.
Sitten TZR00 kysyy, mites hanskat bike bargis? Mun parhaat hanskat on, niinku, ne on tosi revenneet ja ne haisee edelleen kakalle. Mä oon ajanut nyt sit ihan paljaan käsiä. Ja sitten paljaan käsiä ajamisesta tulee ongelma, kun niinku gripit kuluu ihan sika paljon nopeammin. Ja sitten kun on, niinku nyt totesi sen tuo nuuksio, kun oli märkää, joo, ei. Niin gripit luistaa aika paljon. Siis paljaan käsiä ajaminen, niinku, se on muuten ihanaa, mutta ei mitään toivoa sadekeliin. Kyllä. Jyri Rahkola kysyy, nyt kun HT:sta on myönnytty jo täpärien pari, niin milloin alkaa ukkojen siirtyä e-bike-leiriin? No siellähän oli jo. Mikä oli jo? Juusohan oli jo. Niin, Juuso oli jo, niin. Ja ihan hyvin tultiin toimeen. Mm. Mutta on siinäkin omat haasteensa, kun ei voi lataa esimerkiksi treenien jälkeen. Niin, mutta siis Juusoltahan kuuluu sappeella siis palkki per päivä. Ja mä en tiedä, onko se niinku viisi, monta niitä palkkeja on varmaan kuin viisi. Eihän Enduros tarvitse palkkeja. Mutta silloin oli kyllä varmaan joku säästötila päällä. Niin ja onhan, kun siellä oli hissi, mutta kun ei aina, niin. Ei aina ole hissi. Tomi Lindfors, pystyttekö toimittamaan sen lippalakkiin esim. Tönne, minne? Mitäs on parhaat gripit? Parhaat gripit. Saanko tässä mainita? Proon. Kilpailu. Oota nyt. Mikä sen nimi on? Mutta siis ne, missä on vaan ne ruuvit siinä, niin kuin, mikähän sen nimi on? Racing Lock Grip. Ihan sika hyvä. Sitten kun siinä on se vielä, kun siinä on siinä muovirungossa, siis Shimon Nord. Mä luin tästä, kun tuolla taas jostain luki näistä, että miten kaupalliset yhteistyöt pitää mainita. Niin ihan hirveä viidakko. Ja sitten joku eettisen mainonnan neuvosto voi antaa sulle jotain hitommoista satikutia siitä, että aina kun mainitsee jonkun tuotteen, minkä sä oot saanut, niin se pitää niinku mainita, että kuka sitä markkinoi. Aika monimutkaista jotenkin. Sitten jos mä teen niinku tunnin videon, ja mä spontaanisti huudan siihen, että Martello puree, niin pitääkö mun sitten sanoa, niinku, että Shimano Nordic Cycles Oy markkinoi, tämä on mainos, Martello puree. Pitää. Mutta anyway, niin niissä gripeissä, mitä mä käytän, siinä on se muovi, mun mielestä se on niinku Pro Racing Lock-On Grip, se nimi, mutta siinä on niinku, siinä on se muovirunko, mutta siinä on se reikä siinä kohdassa tavallaan, mihin kämmen nojaa, niin se on niinku pehmeämpi siitä. En mä tiedä, onko sillä oikeasti mitään vaikutusta. Mä oon aina tykännyt niistä, missä on niitä, no Audi Longneck-tyyppiset, missä on niitä ohuit semmosia. Semmoisia lamellikriisiä. Mutta siis eikö se tunnu, siis siihen niinku käsi kelluu siihen? Joo, mutta ne on niinku, no, mutta mulla on vähän niinku tavallaan se paksuusasia. Mä olin pitkään, mä ajoin ihan sika ohuilla grippeillä, että se tarkka taatsa, mutta tuossa maastopyörässä, niin siis mulla on semmoiset lukko longnekit. Joo. Niin on hyvät. Joo. Ja siis ne kestää varmaan vuosikymmenen, kun ne on ihan kivikovaa kumia, ne tuntuu pehmeältä vaan sen takia, että ne on niin ohuita ne. Ne lamellit. Jussi Mäkelä kysyy, ajaako kukaan alapellistä mullettina? Siis mä oon jotenkin pahoillani, että kukaan ei ole kommentoinut tai huomannut mun hiuksia. Mullettiprojekti on päällä, koska mä haluan, että ennen vanhaa mulla noi hiukset, kun oli ponnaripituiset hiukset, niin se oli siistin näköistä, kun ajaisi kypärältä heilu hiukset. Mutta sitten se on todella epäkäytännöllistä, että tulee niinku hiukset silmille. Niin. No on hienoa ne vanhat endurokuvat susta, jotenkin, kun ei ole nähnyt sua semmoisen. Ja sitten kun oli vielä niin kuin siloposket, mutta viikset. Mihin tämä muuten liittyy? Mulletti, niin. Niin sähän sanoit. Mitä sä sanoit? Milloin? No varmaan tänäänkin, että orpea. Sä haluaisit orpeasta. Niin joo. Kyllä mä haaveilen mulletista. Kyllä täytyy testaa. Kun siis 29 HT on niinku esimerkiksi eilen siellä bike barkissa, niin oikeasti se on ongelma, että ottaa hanuri kiinni takarenkaaseen sille, jos on semmoinen, vaikka se musta, onko se numero 9 vai 10 vai mikä se on siinä hissin vieressä, siinä oikein niinku heti se lähin, niin siinä kun on se semmoinen step downi siinä puolessa välissä, että niinku semmoinen tavallaan,
no niin kuin, että joutuu ihan sikana skrubaa, semmoinen semilyhyt, niin joka kerta niin kuin veti takapyörän lukkoa siinä lipillä, kun osui hanuri niin kovaa siellä takana. Se on tosi vaarallista. Mm. Niin, sit saisi vähän niin kuin, se on oikeasti koko ajan ongelma, että siellä ei ole tilaa siellä takarenkaan päällä. Mites keskiön korkeus? Pitäisikö keke pidentää sitten vielä? No joo, vanha kunno. Mutta siis Makehan on nyt tehnyt niinku sekä siitä, mikä se krusi on, mikä silloin se nomadi, ja sitten se on tehnyt sit mun vanhasta läästistä, silloin molemmista joku mulletti se tuppi. Kyllä. Ja sitten Lampinenhan on pitkään ajanut sillä kovel. Niin, no sillähän on. Se teki 2/6 tuplakruunu keula kovesta, niin teki 2.92.5 mulletin kunnon edelläkävijä. Joku kysyy paidoista, niin L ja XL on edelleen ihan hyviä määriä, sähköpostia vaan tulemaan. Ja sitten Amanita Muskaria kommentoi tuota kaupallista yhteistyöhommaa, että riittää kun sanoo, että sisältää tuotesijoittelua tai tehty kaupallisessa yhteistyössä, niin se YouTubessahan on se oma nappi, minkä voi painaa, että se näyttää, että sisältää tuotesijoittelua, mutta se ei kuulemma niin kuin riitä, koska siitä ei selviä, että mitkä tuotteet on tehty kaupallisessa yhteistyössä ja kuka on se päämarkkinoija siinä, mutta en mä tiedä, jos joku kukaan niin kuin pistä niin kuin raportointia tai valita, niin sitten ei sit varmaan tule ongelmia, mutta ehkä sekin on jossain vaiheessa edessä, mutta tuo hankala pitää jotenkin niin kuin tehdä semmoinen hyvä käytäntö siihen. Pahan kuuloinen tuommoinen, vähän tuommoinen vasikka. Niin. Ja sit kun tämäkin on silleen ongelmallista, että kun mulla on sen Shimano Nordic Cyclesin kanssa niin kuin tämmöinen niin kuin jatkuva yhteistyö päällä, ja ne ei niin kuin suoranaisesti vaadi tai pyydä mua tekemään mitään, niin sitten niin milloin se on niin kuin sit sitä, siis kaikki mitä mä teen on niin kuin tosi kaupallista mainosta. Ja sitten se on vielä kova, että se niin kuin suositus olisi, että käytetään sanaa mainos, ei kaupallinen yhteistyö. Se kaupallinen yhteistyökin käy. Mutta toi on tosi hyvä mun mielestä. Niin, mutta jos mä teen tunnin videon, missä mä kerran mainitsen jonkun. Se on mainos. Niin se on mainos. Se on nimenomaan mainos. Alapelti on yksi niin kuin... Yksi iso mainos. Hito iso mainos. Mm. Mites Guitar Noob? Kova nikki kysyy. Kyllä. Itse asiassa mun piti tuosta kommentoida myös aiemmin. Ja rattaat peräs. Niin, rattaista tuli mieleen, että mun piti kommentoida, että Mersu harrastaa. Ja Mersu harrastaa pyynnöstä. Mä niin kuin muutin mun julkaisuajan aamu 4.45, kun aiemmin se oli 5.30, kun mä ajattelin, että Veiko pystyy aamukahville juomaan. Mutta sitten Mersu harrastaa ja sanoi, että se herää aiemmin, niin se nykyään on julkaistu 4.40 aamulla. Niin se oli ottanut tuolla jonkun, oliko se tosi fani, systeemit tuolta, shout out, mutta mitä mieltä Kommukan 2021 mallistosta? Clash kiinnostaa. Me ollaan molemmat oltu kommukkamiehiä. Kyllä, se mun kommukka on faijalle edelleen ajos. Kova. Mm. Mä muuten just silloin ekan reissu, kun me nähtiin sun kanssa, niin mulla oli bansukka, mutta mä olin just koonnut sen. Mulla oli se kommukan runko vielä himassa. Mä myin sen siinä hissijonossa jollekin. Kova. Mutta sä oot myynyt myös orpea hissijonossa. Niin. Kyllä. 2 kappaletta. Mutta joo, se, kun silloin jollain oli M-kokoinen semmoinen samanlainen metukka. Ja sitten mä jotain sanoin, että mulla on samanlainen large himassa pyörimässä. Niin se vaihtoi sen siihen. Meiltä muuten jäi ne kahvit keittämättä ennen lähetystä. Mutta mä oon nyt juonut 1,5 litraa bissejä ja vähän vettä. Meillä on 12 minuuttia lähetystä jäljellä. Mulla on ihan saakelimoinen kusihätä. Joo, no kyllä sen kestää vielä. Mä oon ihan varma, niin kuin kestääkö tätä. Mutta oot sä testannut, Orjasiili kysyy, Cannondalein lefti-haarukkaa? En ole. Mä oon niin myöhäis herännäinen näihin, niin mä en oikein mitään. Mulla on aika suppea niin kuin kokemus erilaisista kalusta. Mä en esimerkiksi DH-pyörällä ajanut metriikään. Mutta sulla on se, niinku, kerro tässä kuulijoille, miksi sä oot hommannut boxer-keula joskus, ja mikä sen tilanne on tällä hetkellä? Boxer-keulan? No siis mun ihan eka maastopyörä oli tori.fistä, järven päästä haettu Solid Mission 9, joku Intense M9-kopio, ja
240 milliä takana ja 2008 Boxer 200 milliä edessä. Ihan polkukäyttöön hankittu Kivikon poluille. En tiennyt hirveästi laista. En ajoin pari kertaa ja totesin, että ei pysty. Onneksi kaveri osti sen pois. Pois ja osti sitten Dartmoorin jäykkä perän siihen perään. Silti jäl ollaan. Loppu on historia. 2.6. Sitten siinä oli jotkut Svalben noi semmoset kunnon mutarenkaat vielä. Mitkäs ne oli? Ei. Mikä se oli? Joku naisen nimi siinä oli. Muddy Mary. Siinä oli Muddy Maryt joo. Mä luulen, että nekään ei ollut ihan semmoset eniten treilihenkiset renkaat. Mut se oli kyllä tosi ohi ostos. Mutta niitä on kyllä sitten riittänyt jotenkin tässä maastopyöräilyssä enemmänkin noita ohiostoksia. Tuntuu, että joutuu ne ekat pyörät ostamaan niin kuin kahteen kertaa kaikkia. Jotenkin toi standardiviidakko, kun siis BMXssä on niin kuin kaikki käy kaikkeen aina. Yksi tanko, standardi ja keskiö. Ja, no keskiöt on kaksi nykyään. Niin kuin... no käytännössä yksi enää, mid BB. Sitten oli Spanish oli jossain vaiheessa. Oli USA BB, mutta mid BB se menee samat laakerit, mutta siellä ei ole vaan kuppeja välissä. Me oltiin finaalissa, kun Espanjassa joskus ajaa, ja siellä oli joku Svalben työntekijä, semmoinen niin kuin semi-iso kiho, mutta se kertoi niistä, miten ne kaikki nimet on mennyt niissä renkaissa, että suurin osa niistä nimistä on, niin kuin, että siellä on niin kuin, joku Big Betty esimerkiksi, siellä on ollut semmoinen joku suht myllyskuosissa oleva niin kuin Betty-niminen, nainen niillä duunissa. Mä en tuosta saksalaisesta brändäyksestä tosi mainitse. Mm, ja sitten Fat Albert, en mä tiedä, sekin oli joku. Mutta sitten Rock Razor on ilmeisesti tullut, niin kun, se oli joku tämmöinen, mitä niin kun kuluttajat oli saanut ehdottaa. Mutta anyway, se ukkeli kertoi siitä, että siis Muddy Maryhän niin kun sit brändättiin uudestaan Magic Maryksi, koska se on intermediate tire. Mm. Ja sitten jengi luuli, että kun se on Muddy, että se on niinku vaan mutarengas. Niin. Mutta se oli, se oli niinku liian leveä mutarengas. Se oli joku tosi leveä, 2.5. Niin, mutta eikö se nyt ole sama kuin se nykyinen niinku, Magic Mary? Niin. Mutta meillä on kahti, että se aika loppu. Meidän pitää varmaan käydä tässä vähän lähi. Että siis Ukkohallassa, sehän on kalenterissa isolla. Niin on. Siellä ollaan hyvää porukaa taas liikkeellä. Mm. Ketä sinne on tulossa? Lampenius? Lamberg. Tuleeko Pundonen? Tulee. Juuso tulee. Kirjoita Pundonen chatti, oletko tulos vai? Juuso kirjoitti vaan käpseel tuonne Marjuk. Joku kysyy, Jaakko Peltola kysyy, onko mielipiteitä orpea okkamista. Ei varmaan henkilö, niin kuin ihan tämmöisiä niin kuin käyttäjäkokemuksia. Mutta tavallaan kiva, ihan kivan näköinen, aika kompaktin näköinen semmoinen leikkisä. Mm. Leikkisä töpöttelijä. Mm. Jyri Voutilainen kysyi, että montako orpea pyörää Jääskeläisellä on ollut. Mulla on nyt ollut muutaman viikon, mun eka. Mm. Nomini Maksimi kysyi, että koska seuraava Gravel-seikkailu, ja mä just tänään tuossa mietin, että olisi ollut siistiä, kun se Loviisa-reissu oli ihan sikasiistiä, ja mun mielestä se konsepti oli hyvä, että me mentiin syömään jonnekin. Ja sehän, niin kuin, siitähän on ollut puhetta, että olisi, niin kuin, pitäisi tehdä tuommoinen uudestaan. Mutta sitten kun ei tullut oikein semmoisia hyviä safkamestoja tässä jotenkin. Se on kyllä ollut ihan helvetin siisti. Mieti, miten kovaa me myllytettiin sitä. Niin, kun se on kyllä kova konsepti, että sulla on Loviisassa pöytä varattuna 12.00. Niin, nimenomaan se, että oli vielä, niin kuin, se oli varattu pöytä tiettyyn aikaan. Ne. Ja sen takia joutui vetämään niin kuin, ja ihan ajokoirana. Ihan nimellä voidaan sanoa, että Pundonen tuli varmaan 3 varttia myöhässä sinne niin kuin lähtöpaikkaan. Tuliko se myöhässä? Kyllähän se tuli aika paljon myöhässä. Mutta Pundosellahan tuli myös niin kuin 200 kilsaa mittariin niin, päivälle. Siis ilman meitä niin se olisi varmaan ajanut sinne vielä niin kuin tunnin nopeammin. Kyllä. Alta pois vaan. Jore kysyy, tuleeko Ukkohallasta elokuvaa. Mulla on vähän muuttujia tässä matkalla, mutta jos mulla on niin kuin kameroissa akkuja, kun mä oon Ukkohallassa, niin eiköhän sieltä sitä mediaa tule. Joku mainos sieltä tulee.
Joo. Eki kysyy, mikä surly Mikolla? Crosscheck. Vanha kunnon crosscheck. Vanne jarruin. Kyllä. Sitten Xtrovgrax kysyy, että mitä, elkää nyt lopettako pari tuntia vielä jauhatte paskaa, kiitos. Mä oon miettinyt tätä niinku konseptia, että kun tuossa alussahan jännittää aina tosi paljon, ja sitten niinku, sit tää rupeaa niinku katsoa sitä kelloa, että eka puoli tuntia on silleen, että ei helvetti, että tässä niinku vielä puolitoista tuntia. Mutta sitten sen jälkeen, että se alkaa niin, rullaa ja nyt tämä niinku rentoutuu ja sitten niinku... Niin ja on... siellä leirissäkin aina menee, että niin. Sitten kello on 3. Niin. Niin sitten tota... Sitten vähän unta tunnin 2 ja sitten treenaa. Se on kyllä kova toi. Siis mä oikein tiedän, että tota... Mulla hirveät paineet tuli siitä, koska se Sappeen elokuva oli aika hyvä. Se oli yli 2 tunnin elokuva. Ja nyt mulla on niinku siitä tullut semmoiset paineet, että mun pitää niinku ylittää itteni uudestaan. Ja DH-elokuva ei tule olemaan yhtä pitkä. Mutta tuleeko se olemaan? Niinku... Se oli hurja kyllä se Sappeen homma. Siis mä oikeasti mun niinku, se oli ihan totaalinen hajoaminen siinä, kun se myrsky iski. Siis ihan oikeasti, niin se näkee sun naamasta. Ei pystynyt vaan hallitsemaan. Jotenkin niinku, oli niin loppu. Oli tullut ajamasta ja sitten oli jotenkin vikalle pätkälle iskenyt niin kuin se aivan kauhea myrsky. Ja jotenkin ei siinä ollut missään enää mitään järkeä. Meinaat sä ajaa vielä tänään? Kyllä, mä saan meinhän oli se premium vodkapullo nyt tuolla. Niin, aidolla korkilla. Aidolla korkilla. Kun tässä nyt oli se niin kuin, että... Niin. Mutta siis jos sulla on ajo... Kohta asuu taas jakikses varmaan. Siis me, niin kuin, että otetaanko me tunnin aika lisää? Marjuussa auki. Kova. Eiku mikä se, en mä tiedä, mikä sen nimi on. Mutta tässä niinku Sakke kysyy, että ehditkö Samuli ajamaan paljon ilman kameraa? Tympiikö koskaan videoiden teko? Mä oon siis tää viikko ollut tosi erikoinen, että mä oon 2 kertaa käynyt ajan bike parkissa ja mulla on ollut kamerat mukana, mutta on ollut niin kiva ajaa ja ei ollut semmoista pakottavaa tarvetta tehdä mitään, niin sitten ne kamerat on jäänyt sinne reppuun, se on ollut tosi siistiä. Ja mut siis ylipäänsä niin kun mä todella vähän ajan muuta kuin työmatkaa, siis tuommoista niin kun harrasteajoa, niin tosi tosi vähän tulee tehtyä ilman kameroita, ja se väliin se tympii, mutta niin kun mua motivoi toi videoiden tekeminen ja siinä niin kun kehittyminen ja tarinoiden kertominen tosi paljon, että se on niin kun osa sitä kokonaisuutta tällä hetkellä, että ehkä se joskus tympii, koska mä oon itselleni asettanut tietyn aikataulun, mitä mun pitäisi ylläpitää, niin sitten välillä saattaa tulla semmoinen, että aika paljon duunia, mutta on tämä niinku tosi motivoivaa edelleen. Ja manamies kysyy, että ollaanko menossa Nuuksio Fanduroon, niin ei olla, ja mulla on itselle sama jääskeläiset Fandurot on vielä korkkaamatta, mutta mehän ollaan SM-tason urheilijoita kuitenkin. Taas tosi herkkä aihe. Millä tavalla? Tuostahan on ollut. Siis niin kuin mistä? Että sinne ei niin kuin SM-kuski kuulu. Niin Fanduroa. Niin. Mutta siis Tarppehan oli siellä. Ja... Joo, ja Jamo meni sinne, niin sieltä varmaan, se oli jo täynnä se kisa, niin sieltä otettiin jotain naisia, lapsia pois. Ja Anto, Saksa Anto meni sinne. Nyt on kyllä paha. Kabinetti. Jalopuiseen kabinettiin vähän neuvottelee. Mutta tämä on kyllä kova, niin kuin, että nyt kun niin kuin perjantai live vetelee viimeisiä, niin sitten jotenkin niin kuin nyt huomaa tämän arvon. Meillä on itse asiassa 448 seuraajaa, ja ainoastaan 51 yläpeukkua, että niitä peukkuikin voi sinne niin kuin töpötellä menemään. Mutta yleensä on ollut semmoista mun mielestä 200 seuraajaa. Mutta niin kuin huomaa, että niin kuin perjantai livelle on kumminkin niin kuin kysyntää ja tarvetta. Ja niin kuin... Eihän meillä tässä mikään kiire ole. Mutta siis... Miten se vodka nyt? Niinku, tämä kyllä pyydetään. Lampinenkin sanoi, että tunti lisäaikaa. No en mä tiedä, siis jos odotusarvo on se, että, niinku, että sitä juodaan niinku iso hitti. Tänään pidättäydytään, mutta katsotaan sitten joku toinen kerta. Veeti Järvinen kysyy, mitkä on Samuli ja Mikon pahimmat pannut? Mun pahimmat pannut oli kyllä tuolla Malmin kartanossa. Oliko se kun se halkesi? Se halkesi alle.
niitä vanhoja rakenteita, mitä siellä... Ja sehän oli sun vika. A-linjan laituri nokasta, niin siinä on jo varmaan kuin 40 vauhtia, niin meni läpi rengas vaan ihan yhtäkkiä. Ja tango yli melkein joku 10 metriä. Ihan silleen pää edellä skorpionia. Mutta omin voimin meni junalla tonne kamppiin päivystykseen tonne työterveyteen. Mä en oikeastaan tiedä, mitkä on mun yksittäiset pahimmat pannut. Niitä murtumia on muutama kappale, mutta sitten jotenkin musta tuntuu, että mun niinku tokassa SM-sarjan endurokisassa, kun oli se olkapääpannu, niin se oli jotenkin niinku semmoisen mutalillukko. Kun mä olin niinku ajatellut, että mä olin katsonut niitä tuloksia ja analysoinut, että jos mä säästän niinku sekunnin vaikka joka pätkällä, se sekuntihan tulee siitä, että vaan ei jarruta, niin kuin sekunti joka pätkällä on sitten niin kuin 12 tai 15 sekuntia kisassa, ja sitten se on sijoituksissa jo monta pykälää. Niin sitten semmoisen mutaränniin vaan niin kuin jarrut auki, ja sitten lähti jakelemaan ja olkapää, en mä tiedä kävikö se sijoiltaan, mutta niin kuin jotenkin se tuntuu, että se on ollut semmoinen niin kuin semmoinen paha. Viime vuonna Sappeella, se Messillä oli se eka kisa, täpärilyfe, kotikilla. Mä olin 10 siinä. Mm. Semmoisella aika keskinkertaisella vedellä, kun mä en jotenkin pitänyt itseäni sadekkeni spesialistini. Mm. Niin sitten oli kattonut tosi tarkkaan ne tulokset, sit kun oltiin Sappeella, toka osakilpailu. Tosi pumpissa, ihan ready just se sekunti joka pätkä, niin ollaan ihan kärkikahinoissa. Joo. Varmaan 15 sekuntia tai jotain, aivan järket pannut siinä ykköseen, kun lähti tyyli housut jalasta. Mm. Kaikki kamat levisi sinne rinteeseen. Yleisen viimeinen, 250. ekalla pätkällä. Mutta niin toikin on itse asiassa semmoinen, mistä mun piti kysyä sulta, että miten sä koet sen, mä itse olen jotenkin vähän niin kuin, siis aavistin sen viime kaudella, että sulla oli jo silloin kevättalvesta, no kevättalvi on hassu termi, mä oon käyttänyt sitä monta kertaa tässä lähetyksessä, mutta siis sul meni tosi vakavaksi se. Ja sä, niin kun me ajettiin HT-sarjassa, vaikka niin se nyt ei ole periaatteessa ei ole tasurisarja, mutta kumminkin siinä on, se vuottaa ehkä vähän niin läpällä. Uh-huh. Niin sä jotenkin tuntuu, että sä astuit hirveän isoja kenkiä, sulla oli täpäri ja sitten sulla oli isot odotukset. Uh-huh. Niin kun sit katso se huumori omalla tavallaan. Ja sen mun mielestä sen huomaa sun ajamisessa myös, että sit niin ehkä niitä pannuja kaikki tuli sit niin alkukaudesta. Sulla oli hirveät odotukset siihen. Niin, se on tosi odotus. Ja katosko siitä ehkä se, että oliko sulla enää kisoissa hauskaa? Siis jänne juttu mun ajamisessa se, että mä oikeastaan oon aika konservatiivinen kuski. Mä en normaalisti pannuttele, no joo, kyllä mä nyt aina välillä, mutta oikeastaan mä pannuttelen silleen niin kuin semmoisissa tosi niin kuin tutuissa mestoissa. Tai siis, että mä käydään niin kuin roilottaa. Mutta se on termi, just niin silleen, että sä vaan niinku meet lepää niin, kyljelle. Että tavallaan semmoiset niinku, tosi selkeissä mestoissa, semmoisissa, missä niinku, on hyvä hakeekin sitä limittiä, niin kyllä mä niissä yleensä se löydän ja kaadun. Mutta en mä niinku, siis esimerkiksi silloin 2018, kun mä ajan sen koko HT-kauden, mä en kaatunut varmaan koko kaudella kertaakaan siinä ratukalla silloin. Joo. Miten mä muistan, että sulla on aina kisoissa niinku joku paikka auki? No olihan mulla nytkin, mutta se, niin kuin mä en mä kaatunut, se vaan hipas puuhun ja koko niin kuin, kaikki nahat lähti vasemmasta kyljestä. Mutta niin, kyllä siis ylipäätänsä tuohon pyöräilyyn niin kuin asennoituminen ja sama niin kuin pyörä, tai siis jo silloin BMX-aikoina, että tavallaan että on niin kuin selkeästi niin kuin lahjoi siihen touhuun ja silleen, mutta ei sitten jotenkin, on tosi hankala asettaa niitä tavoitteita itselleen. Ja se nyt on varmaan ihan perus, mutta nyt mä oon asettanut silleen melkein niinku semmoiset per mutka tavoitteet mun ajamiseen oikeasti jotenkin. Mut mitä sulla oli 2019? Tavoitteet? Oliko sulla tavoitteet? Koska sähän et ikinä niinku, siis sanotaan, että niinku ehkä me muut oltiin silleen, että Jääskeläinen on top 10 kuski, mutta sä et ikinä ole itse sanonut. Mutta sä oot varmaan miettinyt jotain kuitenkin, mitä sä et ole sanonut ääneen. Niin,
En mä tiedä, tosi hankala kuvitella, että olisi ajanut niin kuin top, koska siis kyllä siellä niin kuin oikeasti ajetaan aika kovaa. Se huomaa, että siellä vaihtuu niin kuin myös. Tai että kyllähän ne, niin kuin kaikki, jotka ajaa ehjän suorituksen tuon kisossa, ne menee ihan järkyttävää kyytiä. Mm. Että en mä niin kuin hyvänä päivänä pärjää niille niin kuin monelle siellä, mutta just se, että mä oon aika tasainen sit kuitenkin loppupeleissä varmaan. Mm. Niin aika usein mulla osuu siihen kympin niin kuin ympäristöön se sijoitus just sen takia, että se on semmoinen, että sit jos pitäisi vaan ruuvata niin kuin lisää riskiä pöytään, niin olisi varmaan mahdollisuus niin kuin hyvänä päivänä olla ylempänäkin, mutta ei jotenkin, niin kuin, sit se menee taas siihen samaan kuin viime kaudella. Mm. Takaa vaan sattuu tapahtuu. Mutta sittenhän sulla oli vielä silloin 2018-2019 talvella, missä hän oikeasti, niinku, niin. Sä treenasit. Joo, joo. Ihan niinku hatust vaan heitetty jotain reenejä. Mutta kyllä huomaa niinku nyt, että kyllä niinku selkeästi fysiikka ottaa ihan sikana vastaan. Joo. Ei ole ikinä mitään tehdä. Siis silloin kun Jamo luisteli jotain Suomen ennätyksiä, niin me oltiin ekinkaan Turun jatkoja jossain baarissa. Mutta sekin on sinänsä ollut hauska juttu, että kun mä oon kumminkin niin kuin, tässä nyt yli 10 vuotta silleen, niin kuin harrastellut pyöräilyä, mutta sitten kun me mennään tuonne maantielle tai syklokrossiin, niin kyllä sulla, niin kuin, kyllä sulla on niin kuin jalkaa enemmän kuin mulla. Mä siedän tosi hyvin asioita. Niin kyllä mäkin siedän, mutta sit ei, jos, niin kuin, ei sit sietämisestä ole hyötyä, jos vaan niin kuin fysiikka niin kuin loppuu. Niin, no en mä tiedä. Olen sitä tottunut tekemään pitkää päivää. Niin. Työtä. Kantaa työkalui portaan, niin sieltä on tullut semmoista. Mm. No mäkin olen tehnyt aika pitkää päivää väliä. Tulee tarpeeksi fyysinen työ. Niin no, niin en mä tiedä. Siis se mun työhän on niinku kivun sietämistä. Se on, niinku siis, se on henkistä sietämistä, mutta sitten se on myös kivun sietämistä. Sä aiheutat kipua työksessä. Niin, mutta mä myös niinku koen sitä. Niin. Siihen se on mennyt. Niin. Unelmi ja ammatti. Niin, mutta ehkä saat niinku sulla on henkisen puolinen vahvuus. Mutta sitten viime kaudella sitten, venas nyt, mikä oli 4. kisa? Oliko se Sappe? Himonos. Himos. Mutta sitten jotain kävi, sitten sä päätit yhtäkkiä lähteä HT:llä Ukkohallaan, ja sitten se olikin hauskin, paras kisa sulle. Joo, se oli se saksalainen. Saksalaisen ansio. Se oli kyllä jännä tyyppi. Se oli tosi iloinen. Ja nyt kun me puhutaan saksalaisesta, sitten niin Anton Wünscher, joka oli... Juteltiin sen kanssa tosi paljon just noista niin kuin, tosta hauskanpitoasiasta. Et se jotenkin konkretisoi sen, että se näki, että sillä on tosi hauskaa koko ajan, mutta se melkein niin kuin voitti sen kisan. Mutta sittenhän sillä ei ollut hauskaa. Eka kertaa, niin, no joo, kun kyllä. Se oli kakkonen kisassa, niin sitten sillä ei ollutkaan hauskaa. Mutta aina kun on Antonin nähnyt, ihan sika hyvällä tuulella, ja silloin hauskaa se, niin kuin ajaminen on hauskaa. Niin, ja silläkin se, kun me käytiin sillä gravel-lenkillä, joku vitu eeppinen, +3 astetta lämmintä, ihan jäässä, niin kyllähän se, niin kuin se kippurasarvi kulki ihan hyvin. Niin, joo. Siis alapeli, yksi niin kuin, tosi hienoimpia asioita on se, että on tullut kyllä kokeiltua kaikkea, mitä ei olisi ikinä voinut kuvitella kokeilevansa. Joo. Että esimerkiksi crossi, se on kyllä tosi hauskaa tavallaan. Täältä tulee hirveä kommenttikentästä, että me ei uskalleta. Niin, no, mutta sitähän se on aina. No tykittää. Mm. Mm. Me uskalletaan sanoa, njet. Niin, njet. Kova se juliste. Mutta voisi vähän ottaa. Siis ihan mauvoa. Mutta sitten se korkki menee pilalle. Mä avasin sen jo yksi päivä. Niin, no voisi ottaa sitten pienet. Mm. Mutta miten... Mä käyn tuossa kaapilla, mutta voitko sä kertoa nyt, niin kuin, että miten sä päädyit, kun tässä oli puhetta, että Jääskeläinen, niin kuin, siis sähän itse sanoit, että, niin kuin, että sä lopetat enduro. Niin mitä asioita tässä on nyt niin kuin käynyt, että niin kuin jatkuu? Ja niin kuin ilo, enduro ilo edelleen niin kuin yllä. No niin kuin just se, että BMX-puolelta on jo niin kuin tullut tosi selväksi itselle, että on kyllä yrittänyt tavallaan tuoda jo silloin niin kuin siihen lajiin jotain ihan uutta ajattelua niin kuin kaikkeen ja semmoista, että luovuutta ja niin kuin, että kaiken voi koko ajan tehdä jotenkin niin kuin eri tavalla ja
Ja jotenkin tuossa Endurossakin on niinku siisti, just toi leirihomma, ja mitä sieltä leiristä käsin voi, niinku, millaisia seikkailuita niinku, tavallaan et, kokea sen viikonlopun aikana niinku muutenkin. Ja sä voit silti ajaa tavallaan niinku sitä kisaa ihan hyvin, vaikka sä niinku, makaat siellä direktors benkissä ja heität vaan läppää ja silleen, niin se on jotenkin niinku, se on kiehtovaa niinku tehdä kokeiluja sillä asialla tavallaan. Mm, kyllä. Ja tuntuisi tosi oudot silleen niinku olla siellä AC-säädellyssä makuuhuoneessa palauttelemaan. Ei niinku mitään pois, ei se varmaan toisi niinku yhtään silleen parempaa lopputulosta, varmaan päinvastoin, mutta tota, siis onhan noi tosi kokonaisvaltaisia juttuja, noin endurokset, siis silleen, että, ja tavallaan mä tykkään niistä reiteistä, en mä niitä niinku vihaa niitä salen luomuksia. Mutta se on niinku joskus on, niinku, on se, niinku, että pitää löytyä se endurohuumori. Niin, mutta sitten jotenkin, kun sä ajat niitä kisaa, niin sä tiedät, mitä se on. Mm. Että se niinku mä sanoin siellä himoksellakin, vai missä se oli, kun jengi päivitteli, että mitä tää on, niin mitä... Sitähän se on ihan perus, jos ojan pohjalla niin kuin loukutetaan 50. Se on niin kuin... Moderni klassikko. Niin, kyllä. Vanha kunnon moderni klassikko. Pannutin metriä ennen maaliviivaa. Se pätkä, mikä oli se moderni klassikko, niin siis kyllähän se täytyy sanoa, että se oli ihan... Siis se oli ajokelvoton silloin, kun me mentiin. Mutta silloin kisapäivänä, kun se oli muodostunut, se oli muhinut, taikina oli kohonnut, käynyt uunissa. Näin. Niin, se oli helvetin hyvä pätkä. No kato niitä moto-enduro-pätkiä, jotain kärmekustaat sieltä YouTubesta. Näyttääkö se niin kuin flow-baanaa? Tiesit sä, että Venäjällä on semmoinen sanonta kuin 100 gram, en. Eli niin kuin 100 grammaa. Mutta eikö niin kuin desi? Desi on aika myllyannos. Oh, tämä on niin iso. Kertahitillä. Otetaanko? Otetaan vaan. Kolotat sä pöytään sen? En mä tiedä. Ukrainassa mä oon. Tulee kyllä muistoa. Mähän olen asunut silloin, itse asiassa olen asunut yhteensä 3 vuotta Venäjällä. Aika hyvä. Tulee aina niin kuin venäläiset muistot mieleen vodkasta. Varmasti. Mites tota se Venäjä? Mä en ole Venäjällä, no mä oon käynyt yhdellä työreissulla. Täällä on tätä mun työtä kysytty moneen kertaan. Mä oon siis kylmä asentaja. Tein tuommoista teollista ilmastointia, jäähdytystä. Käynyt Pietarissa yhden viikon työreissä. Se oli kyllä hieno reissu. Oppi tosi paljon, niin kuin oli venäläisten työukkojen kanssa työmaalla. Keskellä talvea vielä, kun -20. Pakko sanoa, että jotenkin ihan vitun kovaa, että lähtee ihan next levelille tämä homma. Niin kuin perjantai-live jatkot. Joo, vodkaa auki. Ja niin kuin, oikeastaan tämä niin kuin nyt vasta alkaa. Joo, tästä... Joo. Mutta siis mua on itse asiassa kiinnostanut se niinku Venäjän, niinku, että olisiko siellä niinku MTV-hommi, koska joskus tuli joku mainos, että siellä oli... Kyllä. Venä, missä Petroskoi on? Onko se siellä aika ylhäällä? Mutta siis jossain oli joku enduro-kisa, niin se olisi ollut varmasti niinku elämyksellistä, mutta kun vaikka se onkin idässä, niin sitten välillä tuntuu, että siellä on vähän semmoinen niinku villiläinen meininki koko mestassa. Mutta niinku, siellä voisi olla kiinnostavia asioita niinku ihan pyöräilynkin kannalta. Niitähän käy täällä kisoissa. Niitä voisi varmaan kysyä. Niin RH-kisoissa käy. Niin ja kyllähän Enskaakin. Ainakin Levillä. Ei kun ne on virolaisia, ketkä käy tykittää siellä DH. Kyllä niinku, tota, Enska-kisoissa käy ihan aitoja niinku, venäläisiä. Siis joku kysyy, että jääkö tämä tallenteeksi, niin kyllä jää YouTubeen tallenteeksi, plus mä nauhoitan tätä koko aika täällä kotikoneella, että tulee sitten niinku parempi laatuinen audio vielä tuonne podcast-palveluihin, Spotifyhin ja mihin kaikkiin nyt tämä sitten meneekään, saa nähdä. Kun on hiki tuli. Miten otetaanko toiset hitit? Meet sä vielä ajaa? Sun piti mennä voimalinjoille ajaa tänään vielä. No mun pitää pyytää lisäaikaa kyllä kotoa. Niin, hallitukselta. Ne. Mä en tiedä, onko hallitus kuulolla. Tuossa joku kysyi, kuka se oli, Tatu H, enduro ja DH ero, mutta niinku, siis niinku pähkinänkuoressa endurohan kisaformaattina semmoinen, että siinä on monta erikoiskoetta, jolta mitataan se kokonaisaika, ja sitten alamäkikisassa on se yksi pätkä, miltä kisataan se aika, mutta sitten myös pätkien sisällä, riippuen kisasta, niin on niitä eroja
eroja aika paljon myös silleen, että DH saattaa olla niin kuin tosi paljon raaempaa, suoraviivaisempaa. Täytyy sanoa näin niin kuin nyt yhden DH-kisan ajaneena, Suomi DH-kisan ajaneena, niin se on kyllä oikeasti hurja laji, koska sä vedät sen ekan runin, töpöttelet, niin kuin, että okei, tää on nyt tää rata, sit sä vedät sen tokan runin, ja sit on jo semmoinen olo, että nyt mentiin niin kuin kovaa, ja sit siitä, että jos pitäisi lähteä niin kuin oikeasti ruuvaa niitä sadasosia, niin siinä on semmoinen olo, että sun pitää ajaa niin riskillä, siis että ei sitä pysty käsittämään. Niin kuin. Ja sit toi on vielä, kun sä puhut sadasosista, niin. Mut sit kun, siis tietysti jokainen ajaa omalla tasollaan, mutta jotenkin itse vaan huvittunut siitä, kun mun ja Huoni aikaa oli noin, siis karkeasti 45 sekkaa. Ja Onni ajoi sen 30 sekkaa. Mm. Me ollaan ajettu niin kuin 50% hitaammin. Näin. Niin siis se on jotenkin aika niin kuin, siis silleen, että kun, niin kuin, eihän minä ja Janne, että ei me olla huippukuskei, mutta ei me olla myöskään ihan niin kuin paskoikuskei. Mm. Et miten se ero niin kuin ihan oikeasti, niin kuin, kun se ei ole niin kuin sekunnin tai prosentin ero, kun se on noin iso. Kun se erohan on siinä, että esimerkiksi niin kuin jossain Sappeen kisassa, saatika se Tahkon, siis endurokisa, niin onhan siellä ihan sairaita kohtia. Niin, mutta oma... ne on yksittäisiä kohtia. Endurossa on mun mielestä se, että... Mutta niin kun DH on, kun sä lähet viivalta, niin se on jyrkkää heti, ja se on loppuun asti jyrkkää. Sen takia, jos sä teet siinä sen virheen, niin sä tulet sieltä koko niin kuin vuorelta alas. Ja jos se lähtee sekoittaa se, niin... Vapaa pudotus. Niin. Se on niin kuin heittänyt vapaaseen pudotukseen sit viivalta. Ja sä putoat sinne pohjalle. Sä et pysty niin kuin... Sä et pysty seivaa sitä hommaa. Niin kuin endurossa, jos sun lähtee sekoittaa, se on joku jyrkkä kohta, niin sit se yleensä niin kuin helpottaa aika pian. Mm. Ja kun mun mielestä endurossa on just se pointti, että siinä on yksi tosi vaikea kohta pätkällä, niin että otat sä sen riskin, tai niin kuin mikä on se riskin ja hyödyn suhde, että jos sä niin kuin otat hitommoisen riskin ja säästät sekunnin tai kaksi, niin onko se sitten sen arvosta, että kun se, jos se pätkä on 1,5 minuuttia tai 2,5 minuuttia, ja sä oot vetänyt kaiken tosi hyvin, niin sitten sulla on se yksi vaikea kohta, jos sä voit niin kuin menettää 1,5 minsaa tai voittaa sekunnin, niin otat sä sen riskin. Niin, tavallaan kun sitten myös... taas DH:ssa on se, että kun sä, niin kun se on niin kun melkein sit maaliportista, niin kun sä ajat koko aika sillä riskillä, mikä on niin endurossa se niin maksimiriski. Mm. Mutta ei se ollut kyllä mun mielestä mikään kauhean miellyttävä kokemus periaatteessa. Mm. Ja siis mulla oli ainakin se, että kun itse asiassa Laajiksen kisa, se oli vaikein DH-rata, mitä mä oon ajanut koskaan. Mutta se, että mä sain sen yhden onnistuneen suorituksen ekan laskun, niin ei mulla ollut mitään tarvetta enää ottaa toista laskua. Mm. Mutta tavallaan niinku se mun kokemus täydentyi siinä vikalla runilla, kun siinä on niitä ajanotto-ongelmia, mä joudun vetämään 3 laskua, niin se vikarunni, se olisi ollut ihan saakelimoinen scorcher. Se oli yhtä nopea melkein kuin se edelleen, vaikka mä niinku vedin pihalle pöpelikköä niinku siinä vikasmutkassa. Mutta just se, että siinä konkretisoitu just se, että pitää niinku tulla ihan limitillä koko ajan, mutta ei saa yhtään kyllä niinku keittää yli missään vaan. Se on hieno. Tuossa on Mikko Hallikaisella on kommenttikentässä ihan mielenkiintoinen pointti, että DH omasta mielestä turvallisempaa, kun radat opetellaan oikeasti ulkoa. Toikin on vähän kuin, siis mulla oli treeneissä, niin kuin, jotenkin mä näin niin kuin vaan yhden linjan siinä. Että okei, toi on mun linja, ja sit mä ajoin sen 3-4 kertaa sen linjan, ja mun mielestä se oli kiva ja kaikkea. Mut sit mä olin kuulemma, niin kuin katsojat sanoivat, että mä olin kuulemma ainoa, joka ajoi sitä linjaa. Ei kukaan muu ajanut sitä. Mä en jotenkin niin kuin edes ajatellut, että on mitään muut vaihtoehtoja. Niin sitten kun kaikki muut oli jyrännyt, tiedätkö, sen niin kuin ajanut poikittain sitä mun linjaa, jarruttanut silleen. Sähän sanoit sille 3. vedolle, että sun linja oli mennyt rikki. Se oli mennyt rikki. Niin sitten mä joudun niin kuin kisa ekalla, tai niin kuin aikaa jo lasku, oli eka lasku niin kuin sit ihan uutta linjaa, tavallaan sitä päälinjaa, koska ei pystynyt ajaa sitä. Sitä niin kuin harjoiteltua linjaa, se joutui vähän niin kuin sokkona vetämään. Mun on pakko sanoa tuosta Laajiksen radasta, että se oli niin vaikea, että tavallaan, että vaikka sen osaa ulkoa, niin se ei niin kuin, se oli niin jyrkkä ja vaikea, että ei siinä, niin kuin, siinä ei auta mitään. Tai siis, kyllähän se auttaa, kun sen alkoi oppimaan, niin se auttoi, mutta jollain tapaa silti niin kuin,
mä ymmärrän sen. Sama kuin, niin kuin bikeparkissa, kun ajaa niin kuin 5 kertaa yhden pätkän putkeen, niin se muuttuu koko aika helpommaksi ja hauskemmaksi. Totta kai siinä on se sama, mutta se Laajiksen rata oli vaan niin kuin hatunnosto ratamestarille Onni Rainiolle, niin oli kyllä niin kuin HC-rata tehty ja niin kuin oikeasti otti miehistä mittaa. Mutta Mut ei siellä mitään, niin kuin, kun sit itsellä oma lempikisa, Endor Fenan Tsekka, jotenkin. Hirveen pakki. Ai jaa. Kun joku tuo kysyy, että tuleeko ajon jälkeen niin kuin savet, niin jos ei tule, mutta ajon jälkeen, jos ottaa juo niin kuin viinaa, niin sitten tulee. Mutta aika usein tulee otettua niin kuin viinaa ajon jälkeen. Niin, heti kun tulee, varittelee kesällä, niin hikoilee paloheinässä pitkä päivä. Viina maistuu. Votukka. Mm. Niin, esimerkiksi Himos on mun lempikisa sen takia, että se on aika jyrkkää. Ja niin kuin teknistä, mutta sitten tavallaan se vauhti pysyy niin kuin niillä mutkilla silleen hanskassa. Mutta sitten tuo Laajis oli ihan skitsa, mun mielestä se oli ihan, kun ei siinä ole mutkia, se on vaan jyrkkää. Mm. Niin sitten siinä ratkaisee tosiaan se, niin kuin se reijän koko siellä päässä. Mutta se itse asiassa se olisi kiinnostanut, olisi niin kuin, siis se patti suora, mikä siinä oli. Et montahan sekkaa se oikeasti. Siis se on ollut 2-3-4 sekkaa. Pelkästään se, että jos sä vaan uskallat ajaa sen patti. Niin. Puolitoista. Se on toi niin kuin enduroskin se suuri hämäys on se, että jos sä teet jonkun virheen, niin sä aina kuvittelet, että siinä meni sekka. Tosi monta sekkaa, niin. Mutta ei siinä mene kuin sekka oikeasti. Mm. Ja se ei ole enduros mitään. Mm. Mutta sitten se on ei se yksi virhe, mutta sitten jos sun on aina se 2 sekkaa pätkällä, niin se on 30 sekkaa kisassa. Tomi Lindfors edelleen kyselee päähineet, niin kyllä mä sen nyt saatan laittaa vasta sähköpostiin, niin katsotaan. Mutta siis joku, niin Riapuikki on myynnissä, niin kuin väärä peukalo, mä yritän vaan puhelin. Sähköposti S1 johtava gmail.com. Mitä se tribaali siellä, oliko pakko? Se on pahat pojat henkinen. Niin mä tiedän, mutta se on silti tribaali. Mitä, onko niinku tribaalista on pahaa? No vähän niin kuin ottaisi läpällä Suomi-leijonan. Siis tavallaan silleen, että sä voit ottaa sen läpällä, sitten joudut vaan selittää sen läpä joka kerta. Mutta mitä jos se ottaa tosissaan? Kun mähän olen tehnyt yhdelle Suomi-räpin keulakuvalle Suomi-leijonan. Ja se oli just ideana se, että, niinku, että kun sillä on huono maine, niin sen niinku, pitää puhdistaa se maine. Eihän niinku tribaaleissakaan ole mitään vikaa. Mutta se on, niin. Niin, siis tribaalille on niinku paikkansa kyllä. Mm. Se on alapellissä. No niin, tavallaan. Ehkä se on jossain toisessa kulttuureissa. Mä en tiedä mikä, niin. Meidän pitäisi ottaa jotain astuvan salven kalliomaalauksiin sinne selkään. Mm. Niin totakin mun, kun ilmeisesti, jos nyt yrittää niinku tehdä tätä niinku merchandisea, miten jotenkin ne on ihan vitun alapelti siinä jutut. Mutta jos tekisi ihan semmoisen niin vakavan, siistin teepaidan, mikä olisi semmoinen joku niin kuin siisti kuva siihen? Semmoinen niin kuin, joku shredauskuva, joku siisti. Niin kuin tuo alapeltikin on aika haastava brändi. Niin kuin, niin. Siis että esimerkiksi jos olisi ollut sen niminen vaikka kännykkävalmistaja 90-luvun Suomessa. Kuin alapelti. Niin se olisi varmaan niinku, ei se olisi varmaan niinku noussut maailmalla yksi ilmiöksi sen takia, että se on niinku hankala sana. Mm. Että en mä tiedä, pitäisikö meidän brändätä uusiksi tämä jotenkin niinku, samalla. Että me oltaisiin vaan joku, niinku, niin, jotain joku Shredding Team Finland. No ei, mutta joku semmoinen lyhyt ja ytimekäs. No siis alapeltihan on lyhyt ja ytimekäs, se on kaikkien huulille. Tavallaan. Mutta tyyli joku 5 kirjain, maks 6. Siinä on, se menee vähän yli. Nyrkki. Niin, joku semmoinen. Nyrk. Nyrk. Mutta siis se kap. Kapfr. Niin. Mutta Jesse Viljakainen kysyy tässä. Ukkohallassa eka MTB Enduro-kisa itselle. Onko jotain, mitä olisi hyvä tietää ennen kilpailua vai, ja nyt kuuntele tarkasti, jarrut auki vaan kaikkialle.
Kokemus itsellä moottoripyörä Endurosta ja kisan kulku molemmissa aika sama kysymysmerkki. Nasdarovia. Mun mielestä Enduros ei kannata mennä todellakaan jarrut auki kaikkialle. Mutta siis treenipäivä kertoo aika paljon siitä sit hommasta, ehkä miten ne kannattaa ajaa. Ja mulle itselle on viime vuodet, kun mä oon ajanut Enduroa, niin se semmoinen mukava treenivauhti ja kisavauhti ero siinä, että kisoissa mä vedän ne poljettavat kohdat kovempaa. Mutta niin kuin, mä koitan ajaa semmoisen riskitasolle, ettei niin kuin tapahdu mitään, niin sitten se tavallaan kisan ja treeniero tuntuu mun mielestä siinä, että missä jääskeläinen lähtee. Kisan ja treeniero muodostuu siitä, että ne niinku fyysiset kohdat vetää kovempaa ja ehkä ihan vähän jossain kohtaa ottaa enemmän riskejä, mutta mä itse pyrin sen, että se homma on mukavaa, niin pyrin pitää sen riskitason tosi matalana, mutta se on jokaiselle tietysti eri homma. Mutta mun mielestä se, että jarrut auki joka paikkaan, niin ei välttämättä ole se avain onneen noissa hommissa. Paulus kysyy, Capsel kirjoitettu, onko hyvää viinaa? Jotenkin tuntuu, että Jääskeläinen ei ole niin kuin viinamäen mies. Mä en tiedä, pitääkö tämä laittaakin K18 juttuja. Vasemmalle se. Niin kuin, eihän tämä nyt ole mitään viinan mainostamista muuta, mutta mä en oikein tiedä tätä sosiaalisen median hommaa. Sitten Otto YT kysyy, tietääkö joku Huvö MTB-paikkaa Hesas? Niin Hesassahan on niinku polkuja tosi paljon, MTB-paikkoja löytyy tosi paljon. Mutta sitten, mitähän se uusi Malmin kartalo? Sekin olisi niinku Aaro voisi esimerkiksi kertoa siitä. Mulla on sinne koodit sisään, mutta mä en saa päästää ei-jäseniä sinne. Kova joku Tatu H. Tieskelle mä oon tehnyt se Suomi-leijona. Niin kova... Nomini Maksimi kysyy, että ymmärsinkö oikein, että Samuli on tehnyt Stenkalle tatuoinnin? En ole tehnyt Stenkalle tatuointia, mutta tuossa Tatu H:lla on tuo vastaus, mutta se jääkö nyt niinku julkisesti salaisuudeksi. Ville-Veikko Koskela kysyy, mistä nimi Alapelti? Tämä on aika monta kertaa varmaan käyty läpi, mutta mun mielestä Alapellin biologinen isä pitäisi joskus ottaa niinku pyöreän pöydän. Tämähän on muuten pyöreä pöytä. Jotenkin vitun roskasen näköinen, että täällä on vaan näitä niinku tuinaa ja pissee. Sä et näe tuosta näytöltä, mutta kun mä näen sen. Ne. Kunnossa purkupöytä. Mistä tulee Alapelti? Missäkään vaiheessa vakiintui käyttöön? Se vakiintui silloin Ooressa käyttöön, kun Villehän käytti sitä. Se oli onnessa, että se pääsee vetämään Alapeltiin. Niin sitten olitte silleen, että ei hitto, Alapelti. Se oli siinä. Ja sit joku vaihtoi meidän niinku Oore chatin nimeksi Alapelti. Se oli niinku siinä. Mut siis Alapelti ei sekään ollut varmaan mitenkään hirveän mietitty. Ei, mut siis ensin on ollut Yläpelti, koska me joskus finaalissa omatoimipäivänä, kun ei ollut shuttlea, me fiilisteltiin sitä, että poljetaan 1000 nousumetriä, eli tonni Yläpeltiä. Ja se Yläpeltikin tuli jotenkin siitä, kun ollaan Yläpelti paljana, eli ilman paitaa, niin Ville rupesi käyttää sitten niinku Ylämäestä sitä Yläpelti-termiä, ja sitten tuli Alapelti, ja sitten seuraava vuonna, vai sama vuonna, kun oltiin Ooressa, niin siitä sitten. Siis mä olin silloin, palataan taas se Turkin reppureissuun 3 kuukautta joskus putkeen siellä, niin Turkin kielessä on tosi paljon semmoisia yksittäisiä sanoja, jotka niin kuin, tarkoittaa ihan valtavaa semmoista selittämätöntä niin kuin, asiaa, mitä ei pysty kääntämään. Niin toihan on vähän niin kuin, sama. Ja siis kun sehän niin kuin, siis alapellistä, siis pellistä ylipäänsä on tullut niin kuin käsite. Alapeltiläisyys. Niin, mutta sitten myös niin kuin, siis pellittää. Miksi pellittäminen on polkemista? En mä tiedä, se on vaan niinku tavallaan siis, että se on vähän niinku Super Mario, sä keräät niitä kolikoita, että kun sä pellität, niin sä keräät sekä ylä- että alapeltiä tavallaan itse niinku
omaan käyttöön. Mutta sitten jos sä niinku otat hatun pois päästä ja laitat sen niinku ylähyllylle, niin sä laitat sen yläpeltiin. Kyllä. Niin. Tai sitten jos sä laitat kengät niinku sinne alapeltiin. Niin, mutta se on mä en ihan täysin tykkää tosta myöskään, koska toi on vähän tuommoista poissulkevaa, niinku, että kun mä laitan lippiksen ylähyllylle, niin mun mielestä voisi ihan hyvin sanoa, että mä laitan lippiksen ylähyllylle. Että se on vähän semmoista äpäröintiä jollain tavalla sanoa, että mä laitan sen yläpeltiin myös. Mutta mitä sä tarkoitat, että se on poissulkevaa? No siis semmoista, niinku, että se on niinku, tietää tyyppistä hommaa. Että se on vähän ärsyttävää myös. Vähän teinimeininki. Niin. Niin kuin, että mihin yläpeltiin. Sitten silleen, no mä tiedän, mikä on yläpelti. Mutta kaikki tämän kanavan seuraat tietää. Niin, mutta eikö me käytetä sitä niin kuin eniten keskenämme? Ja kyllähän me tiedetään. Ei, kyllä mä duunis. Kyllä mä brassaan huolella. Niin sä brast. Mutta siis sä, niin kuin, nyt sä kritisoit sitä omaa käytäntöstäsi. Niin. Tai omaa toimintaasi. Mika Häkkinen, passiivis. TZR000 kommentoi, kun itse oli nuori, niin pellittäminen oli kaatumista. Niin, ja siis pellin vetäminenhän on, niin kuin, sillähän on vanhoja niin kuin päihtymistä. Vakiintuneet. Niin kuin, vai polttaa peltiä. Peltsiä. Onko se eri kuin pelti? Varmaan. Joo. Mä en tiedä. Sä, noin enemmän sun heiniä, noin katutermit. Mutta mikä se on, vedetään enemmän peltsiä kuin... Miten se meni? Matti ja Mervi. Niin. Shout out. Liikanen etelä. Koska me mennään ottaa street edit Y-junalla Kirkkonummelle? Se olisi muuten kova. Se voisi olla se meidän katuhomma. Niin sitten Tepib 1 kommentoi. Nuuska laitettiin aina yläpeltiin. Kyllä, sinnehän se... pellittäminen meinaa kaatumista. Se on kyllä jotenkin ihan vierasta. Shoutoutit muuten Eki Vainikalle tässä vaiheessa. Se on Viinamäen miehi. Kova. Se on myöhään hereillä. Mutta ylipäätänsä siis kaikki nuo DH ja noi kundit. Niin. Kyllä Lampinenkin on. Kyllä se on, niinku, se on tuonut sitä kulttuuria. Eikö se ollut silleen, että kun sä olit... Se oli siellä Sappeella viime vuonna ekaa kertaa, sehän ihmetteli sitä. Niin. Että jengi meni silleen puolilta ja nukkui. Sitten oli Directors Bankissa siellä ihan hoomoilasena. Niin. Se oli silleen, että ei, kun pitää jaksaa huomaa. Tiedätkö, miten fyysistä kun DH-kin se olisi olla aina vedetty niin kuin tappiin asti. Kyllä. Uh-huh. Aina ihaillut semmoisia, niin kuin, kenellä on noita ominaisuuksia. Noita fyysisiä ominaisuuksia. Kyllä. Transsi sanoo peltsi, MTP-miehiä, mutta se tarkoittaa Mikko Peltolaa. Tuo on hauska juttu, mä olisin halunnut, että peltsi olisi lähtenyt sinne Himos Epikkiin kanssa, mä en tiedä, onko se tulossa. On hauska tarina mun ja peltsi ensi kohtaamisesta joskus 90-luvun lopulla, mutta se saattaa jäädä mysteeriksi ainiaaksi, jos ei me peltsin kanssa kohdata koskaan mediahommissa. Eikö peltsi tänne liveä ja... Peltsi veti tiikeriä silloin. Muista se tiikeriohjelma. Joo, hämärästi. Mua S1 pyydettiin tiikeriä. En mä kyllä muista niin hyvin. Mä en edes tiedä, oliko se radio. Tiedätkö, mitä S1 sano lukioikäisenä? Mä en lähde, koska liian kaupallista. Kova. Vanha kunnon sell out nykyään. Niin. Luopu kaikista aatteista niin kuin niin. Rahan takia. Kyllä, mutta se on eri kuin nykyään, jos on enää vanhemmilla. Niin. Samuli Hirsi sanoi, että pelti auki esimerkiksi saunassa, jolloin lisää ilmaa, joten paloteho kasvaa. Paloteho on myös kova termi. Mutta oothan säkin, niin kuin sä puhut, kun sulla oli meillä oli jotkut yhteisajot. Sitten sä olit ajanut ehkä, ottanut vähän ehkä niin kuin, että se pyöräteellä tämmöisiä niin kuin varomattomia ohituksia kärjistään. Sitten sanoit, niin kuin, että pelti auki. Niin. Pakko avaa pelti, kun on kiire. Ei pysty. Mutta muutenkin voisi ehkä lanseeraa jonkun semmoisen niin kuin Suomi, alapelti Suomi videosarjan. Niin kuin esimerkiksi sanalle, shoutoutit sanalle tuote.
ihan käsittämättömän hieno ja monipuolinen sana. Kukapa senkin sana on lanseerannut? Olisiko itse... Onko Etelä-Helsingin? Onko Etelä-Helsingin siis mestari? Niin kuin, jotenkin Veiko on opettanut meille niin paljon meidän... Jesus Christ. Meidän omasta niin kuin, kotikielestä. Sillä ei ole niin kuin, jotenkin sillä ei ole tietysti sitä... Niin kuin vuosisataista sille taakkaa. Niin sillä ei ole niitä estoja siihen hommaan. Se on ihan estoton se sen kielenkäyttö. Niin kuin. Ja siis ihan tosi usein Veikot tulee semmoisia WhatsApp-viestejä, että vaikka sä niin kuin funtsit, niin sä muotit tunnin, niin sulle ei tule niin kuin mitään mieleen, mitä se voisi mahdollisesti tarkoittaa. Sitten ei kehtaa aina kysyä, että mitä sä oot tarkoittanut. Mutta meinasit sä oksentaa jo viimeksi. Tosta. Niin. No en mä nyt ehkä ihan. Tämähän oli hyvää, mutta... Mutta koko ajan vähän pienempi määrä. Arvatko mulle vähemmän kuin itse? En mä tiedä, eikö se ole niin kohteliasta? Joo. Eikö siis enemmän sulle kuin itselle? Nasdarovia. Nyt on tää aika hyvä. Vitun tykkii. Tykkii kamaa. Mites se sun täpäri homma? Oot sä niin kuin, tosi tarkoituksella markkinoilla? No, mun tili ei ole tosi tarkoituksella. Tai siis se on niinku ihan niinku vakavassa tilassa kyllä. Mutta tota, jos mä saan myytyä asioita ja tuotet. Ja sitten kun se on ongelma, että kun tuo fillaritori, joka on mun ensisijainen niinku lähde noihin hommiin, niin tota, jotenkin todella huonoa tarjontaa siellä runko-osastolla. Mutta sit niinku kompliittiosastolla on kohtuullista, mutta se on hirveä sijoitus. Ostaa kuin kompliitti, sitten purkaa se ja yrittää myydä ne kamppeet. Mutta siis kyllä se, niin kuin Juuso totesi hienosti niin kuin semmoinen, niin kuin, teetkö se lause, one more enduro. Pessumies on pessumies. Mm. Niin kyllä se jotenkin on niin kuin se kumminkin. Pöllittiinkö se edellinen? Pöllittiin. Se punavalkoinen. Joo. Joo. Ja kaikki peltiin seuraat voi kelata takas alapelti Oores video. Ja Mikko Jääskeläinen sanoi. Kommentit siitä niin, pyörästä. Niin, paras pyörä ikin. Ja siis, ihan ylivoimaisesti paras pyörä, niin mitä siis on ikinä. 2.6 on ylivertainen kiekko koko. Kyllä. Mut siis en mä en tiedä, kun mulla oli se 2.9 Enduro. Oliko se 2014-2015? Se oli silloin, kun mä tapasin sitä ekan kerran. Niin. Mutta kun niinku alapellin biologinen isäkin jotenkin totesi, että se ei koskaan ollut mun pyörä, mutta mulla on jostain syystä silti jälkeenpäin tullut semmoinen, että oliko se kuitenkin. Se on riistetty sulta väkivallaan. Mm. Mutta mä en tiedä, mä en tykännyt, siis mä tykkäsin sit kun mä laitoin niinku rullaavammat renkaat ja 10 PSI siitä lisää painetta iskariin, niin sit se oli hyvä polkupyöräkin. Mutta se tuntuu aina semmoiselta pyörältä, että niinku, et on vaan liian helppoa, niinku, siis liian mukavaa ajaa peruspolkuisilla pyörällä. Mm. Ja se on ollut mulla niinku aina ongelma enduropyörissä, että se ajo, mitä tekee suurimman osan, se on niinku liian helppoa. Mutta sit taas kun on niinku, osannut maistaa tota hyvää elämää, että se American life. Ajat tonne autolla, käyt vähän ajaa ja sitten mäkkiä syömään. Mitä hittoa, hei oikeasti, miksi sun pitäisi kokea pahaa omaa tuntoa siinä? Sä voit ihan hyvin alkaa elää tuommoista lifea. Mm. Käyt bike barkissa GTI:llä, syöt mäkissä, tyyli 3 kertaa viikossa. Siis ajat pitkäjoustoisen myllyt. Niin, mutta kun mä oon saanut jo sitä palautetta, alkaa muuten venäläinen potki. No nyt jotenkin se ensi shokki meni on nyt tosiaan muuttunut. Marjussa. Mutta on paha, kun istuu koko ajan. Mm. Mutta siis VV Koskela, Samuli, voisitko ajatella sähköä lisänä sun pyörää? Tuossa vähän sivuttiin jo alkulähetyksestä. Jotenkin se ei ole, niinku, mä oon koittanut sähkötäpäreitä, mutta se jotenkin ei ole niinku puhutellut itseä silleen, mutta tota. Mutta tuo bike barkki homma niin kuin se puhuttelee. Se on jotenkin puhutellut viime aikoina aika paljon. Kyllä siinä kilsoa kertyy, kun käy niistä toisaalta. Mutta en mä, siis se on,
se bike parkin homma toimisi niin, että kausari, ja sitten sit se kausari on taas, että sun pitäisi valita se niin kuin yksi paikka. Mutta sitten silleen, että jos saatat kausari tuohon sappeelle, niin mitäs bensahommat? Se saa aika paljon niin kuin myllyttää. Ehkä osake siitä jostain. Niin. Toi on paha, kun it's a slippery slope, mä en tiedä, että jos sä rupeat niin kuin, toi lyfe on niin kuin, onhan siinä puolensa, kyllä. Mm. Et kyllähän niin kuin, jos lyödään fakta tiskiin, niin kyllä tommonen niin kuin, lyö tuulee jonkun, ehkä joku jyväskyläläisen koneistetu kimpalee. Ja... Motherfucking kimpale. Niin, lyöt Hämeenlinnan väylän miniminopeudessäätimen 150. Niin kuin Shimano pakettiauton vakiovarusteen. Ja siis, mä en tiedä, jääkö mulla niin tuo lause äsken kesken, kun AP kysyi, että on tullut palautetta siitä, että kun siis mä en tiedä, mistä on tullut semmoinen homma, niin kuin, että alapelti olisi jäykkä perä. Onko se ollut jotain, niin kuin, siis tiedätkö, se oli Pink Bikeissa. Niin oli. Pink Bike, niin oli. Ja sit, oli siis silleen, että jos olisi vaikka ollut joku biisi, missä haukutaan täpäreitä tai jotain, jos olisi ollut jotain semmoista suoraa vuodatusta, niin mä ymmärtäisin. Mutta mistä on tullut se, niin kuin. Mutta musta tuntuu, että alapelti on niin kuin ison vaikutuksen tehnyt siihen, tiedätkö, että jengi niin kuin haluu, että niin kuin siis on niin kuin jäykkäperät on niin kuin koettu semmoiset, että niilläkin voi ajaa. Ja sitten ihmiset on silleen, että et noikin ajaa noilla, että niinku, et se on niinku mahdollista, että jäykkäperä on niinku siisti juttu. Sitten yhtäkkiä, niinku, tiedätkö, että ei kelpaa enää, herrasväki vetää vaan niinku täpäreillä. Mut kyllä, siitä on tullut palautetta jotenkin, niinku tuntuu, että me ollaan petetty, että kun me ollaan vaihdettu, siis me ollaan vaihdettu, kukaan ei huomannut, että sä ajoit täysjoustolla viime muuaan. Ei, tai siis nyt kun mä ajoin Bronsonilla, niin se oli niinku, Jamo lähetti onnit. Jamo nyt mainitaan joka yhteydessä, mutta kun se jää siellä, että meillä oli se biiffi silloin joskus. Mm. Niin tota, siellä lähti onnittelut Espoosta, herrasväkeä. Sekin on kovaa, että niinku Jamo on profiloitunut espoolaiseksi niinku hyvän elämän kannattaja. Asuu sun naapurissa. Asuu sun naapurissa, Itä-Helsingissä, Lähi-Idässä. Kyllä. Se omistaa semmoisen lasisen pajan siellä. Niin. Ihan siellä niin kuin. Ja keskisuomalaiset koneistettu alla, haarojen välissä. Kyllä. Kimpa. Liimattu kimpale. Tein siitä sen enempää. Tuossa muuten Jore. Ja Ekin rupesi myymään kommenteissa. Jore kommentoi, että ajon sähkötäpärillä paljon poluilla ja ajaessa tuntuu, että se pyörän paino vie tosi paljon siitä ketteryydestä pois ja ajon sitaateissa siisteys korvataan vaan sillä, että mennään kaikesta läpi. Mä voin ehkä niinku allekirjoittaa ton. Ja sitten samaan aikaan myös semmoiset tyypit, jotka on ajanut sähköpyörillä tosi paljon, niin sitten kommentoi, on niinku sanonut, että kun vaihtaa takaisin. Mä en pidä tästä termistä niin kuin ollenkaan, termi luomu. No. I knew it. Niin kun vaihtaa tavalliseen pyörää, niin että se on jotenkin niin kuin rimpulan tuntunen, mikä on tietysti ymmärrettävää, koska sähkötäpärissä se jousittamaton massa suhteessa jousitettuun massaan on isompi, joten se jousitus toimii herkemmin. Mutta varmaan se ketteryys nimenomaan niin kuin häipyy siitä, että silloin tulee enemmän se semmoinen niin kuin tykittää läpi. Niin se on varmaan siis sähkötäpärillä se semmoinen iso juttu. Mun ajaminenhan kaipaisi just sitä, niin kuin mä sanoin. Että... Niin kuin siis suoraviivaisuutta. Niin, suoraviivaisuutta ja sitä läpimenemistä. Mutta pitäisikö se ottaa niin kuin itse vaan massaa lisää? Kyllä se ole. 100. Huntti. Tasa. En ole ikin käynyt sillä puolella. Mulla on paras ollut siis niinku kuiva, siis kun on käynyt aamu kakalla ja sit käyn vaalla, niin se on niinku se paino. Mut mulla on siis joskus ton pääsiäis lounaan jälkeen niin ollut 98 paino. Se on mun niinku maksimi. Mutta on ollut niinku 94 ollut aamupaino. Oletko ikinä miettinyt, että olisiko mahtunut sen verran vielä? Niinku kaksi. Pääsiäisruokaa. Niin.
olisi käynyt sillä en puolella. En tiedä kyllä, olisiko mahtunut kyllä enää sen vertaa. Mutta siis mä oon ymmärtänyt, että sä oot ollut ihan Suomen Joe Rogan jossain vaiheessa. Sä oot ollut niin kuin iso. Siis Joe Rogan on kamppailija. No joo, mutta se on niin kuin mylly. Mylly. Eikö niin. Sä ollut aika mylly joskus? Mm. Siis mähän on käynyt elämässäni yhden kerran salilla. Se oli just se kevät, kun oli treeni. Niin kuin just viime kauteen valmistava kausi. Miten me otettiin mave etukyykkyä? Joo. Sen ei muuta ei oikeastaan tarvi niin kuin MTB-spesifiä treeniä. Kyllä, kävi vähän, kun se oli niin kuin silleen... Ei mitään punttien kolistelua. Tarkoitus oli, että muutaman kerran viikossa ehkä kävisi myllyttä. Kerran kävi sun kanssa. Käytiin Kontula kuntokellarissa. Kyllä. Kiitos siitä. Koska mennään uudestaan? En mä tiedä. Ensi kauden valmistava. Tuo on kova muuten tuo termi markka. Oletko törmännyt siihen? Oon. Mun salaisessa harrastuksessa puhuttiin tosi paljon siitä. Mitä se markka oli siinä? No se oli semmoista niinku kämästä. Niinku et mutta ihan markanvehjä. Mikko Hongisto sanoo, että alamäet menee mukavasti, kun on mukavasti markan päälle massaa. Että jos saatat penkistä markan tai mavesta 2 markkaa. En ymmärrä. Se on niinku 100 kiloa. Mut jotenkin mä kuvittelin, että markkaa tonni. Markka. Ei. Markkaa huumatti. Markka on niinku 100 penniä. Niin, no joo. Kilo on tonni. Mä sain joskus, mun vanhemmat auttoi jotain Lahentia, motorilla oli hyytynyt joku auto joskus markka-aikaa. Ja ne auttoi sitä kuskia. Ja vanhemmat ei suostunut vastaanottaa siitä mitään rahaa. Ja sitten ne livautti mulle salaa 50 markkaa käteen. Se on ainoa kerta, kun mä oon käsitellyt niin kuin markkaa. Sitten, niin kuin sen jälkeen oli jo eurot käteen. Nyt on kova. J5 kommentoi. Viimeksi kun on käynyt Kontulan kuntokellarissa, niin kävin Veikon kaa. Huhhuh. Mä en tiedä, kuka J5 on, mutta niin kuin huh. Voi vaan kuvitella. Mutta mehän käytiin kuntokellarissa. Niin, mä just sanoin. Niin, se on itu OG meistä. Mun mielestä parasta, mitä mä oon kuntokellarissa kokenut, niin oli siis, en mä nyt taas niin kuin meen ehkä vähän asioiden edelleen, mutta sanotaan nyt, niin kuin käytetään termiä, että ihan vitun testotöhöyrynen venäläinen jätkä veti siellä maasta vetoa. Ja sillä oli niin paljon niitä limppuja, kun siihen tankoon mahtuu. Ja sit se, tiedätkö, kun sä oot ihan vitun testohöyryis. Tiedän. Ja sit silleen, että kiroilee niin kuin sarjojen välissä, kun sä kerää sitä agrea siihen sarjaan. Kun sulla on se niin kuin joku niin kuin lähemmäs 3 hunttia tangossa. Ja sit vedät, tiedätkö, vyötä kireelle siitä niin kuin vitun iso pakki. Ja vedät vyön kireelle niin kuin tursua vaan ne niin kuin tuotteet sieltä vyön välistä. Ja sit niin kuin... Tiedätkö, sä huudat, niin kuin kiroilet venäjäksi silleen, että vaan niin kuin kaikuu se koko Kontulan kuntokello. Suka mieltä! Ja sit lähtee se, tiedätkö, joka toiston välissä vaan semmonen ihan sairas huuto ja puntit kolisee ja niin kuin, tiedätkö sä, niin kuin... Toihan on yksi tapa harrastaa liikuntaa. On! Mutta sit kun mä niin kuin jotenkin, tiedätkö, ehkä tota kaipaa niin kuin maastopyöräilyä. Kyllä. Joo, kun itsekin just silleen, tämä nyt on taas tosi kontroversiaali, mutta silleen jos mennään sinne top kybään niin esimerkiksi niissä kuskeissa, niin tavallaan joo, se on niin kuin, joku voisi kuvitella, että se on niin kuin vakavaa se touhu, mutta se on eri tavalla vakavaa. Siellä ei ole just tota niin kuin, tuommoista, niin että ennen runia olisi niin kuin tuossa tilassa. Sukavia! Just silleen, niin kuin, että tiputtaisi, niin kuin, että olisi tavallaan ne siirtymät, niin olisi niin kuin että se lähestyisi tuota tilaa, ja sitten siinä just ennen kuin ne piipit lähtee, ja tuossa tilassa pätkällä. Kerää agree. Kyllä, niin ei siellä niinku oikeasti olla noin tosissaan kuitenkaan. Mutta siellä ollaan eri tavalla. Mutta ehkä se on just, että se kun sun maastaveto, että jos sä vedät sen niinku, se kolmosen, niin se kestää kuitenkin niinku muutamia sekunteja. Sitten kun enduros, se on niinku minuutti, 2. Ehkä siinä kerää niin kuin vähän eri tavalla niitä höyryjä. Mutta on muuten kova, muuten J5 kommentoi, mistä Veikokin on kertonut sitä. On henkilö, jonka kanssa käytiin myös Jakiksen dirtillä ja Laajavuoren kisois, kun Lappikselta meni solisluun. Ja nyt kiinnostaa erittäin paljon, että onko J5, onko se henkilö, joka meni Megazoneen
On, tämä on muuten on, se. On tuon laajiksen neljääksi kisan jälkeen. Katosit sä J5, niin kuin, lähdit sä vaan Megatonään. Ja sit, tästä löytyy sitten niin tulevasta elokuvasta, joka ehkä julkaistaan ensi viikolla, niin löytyy sitten niin tarina on. Tähän liittyen. Hän on täällä tänään. Ihan sikakova. Isot Megatonen ampui laaseriin. Tarina on tuttu. Hmm. Todella kova. Mutta ihan saakelin kova. Me ollaan 50 minsaa yliajalla. Joo. Kohta tulee YouTube varmaan puhelu, että on nootti. Serverit tukos. Onko yksi hitti vielä? Haminas varmaan humisee kaapit. Kyllä, J5 kommentoi, että Sonekisat oli helpompia mulle kuin fillari. Tuo on kyllä kova. Pitäisikö, tuntuu, että sekin oli oman aikansa tuote kuitenkin. Pitäisikö Jääskeläinen sun mielestä 4X-kisat herättää henkiä? Vitsi, mä oon katsonut niitä Alex Rankin juttuja tuolta. Siis kukaan se on kukaan tehnyt niitä videoita joskus 2000-luvun puolivälissä. Kun mulla on monta asiaa, mitkä mulla on niin kuin mielen päällä. Oho. Siis se on vähän niin kuin se Laajavuoren mäki, niin olisi ollut silleen, että siitä olisi mennyt 4 kerrallaan. Siis näyttää siltä. Mm. Eli hauskalta. Ja siis pattisuorat kaikki. Siinä ei olisi ollut mitään chikelaa, niin sinne vaan. Stogram. Suka. Biet. Pitkä matka kotiin vielä. Mm. Sähkölinjojen kautta tuolta Voutilasta. En ole soittanut vielä lisäaikaa. Nyt Mersu-harrastaja. Mä oon arvostanut Mersu-harrastaja tosi paljon, mutta nyt tuli, mitä eroa SRAMin trigger-shifterille ja single-click-shifterille? SRAM, sitä ei tullut sappeen elokuvaan sitä kohtausta, kun käärme tuli paratiisiin. Kun sulla oli vähän siis saastanen, mutta eikö siis Lampinen, mä laitoin Lampisella annoin toimeksannoin, että mun drivetraini pitäisi vaihtaa kisoihin. Ja Lampinen, erittäin mukava mies, se oli vaan, totta kai, mulla on tossa kaikki uudet, lyödään kiinni vaan, ja sitten löydetään hommia. Niin ensimmäinen asia, mikä se näki, että mulla on se rammin ketju. Niin ei suostunut koskaan, sanoi, että ton sä saat ihan, sä saat poistaa ton likasen tuotteen. Ihan, mä en koske. Mutta eikö se videolla sä sanot, että mä haluan, että Lampinen ei koske tähän saastaseen merkkiin. Mä niinku, mä tein sen itse sit, mä poistin sen, ettei sen tarvinnut koskea. Mut se, niin sitten se luikerteli siellä. Koko loppuleiri siellä leirissä se käy. Jyri Voutilainen sanoi, että mylly olisi kyllä lyhyt ja ytimekäs termi alapellille. Pauluksen tuli vähän tommonen. Onko Pauluksella humals vai täällä? Pauluksella huomen Fanduro-kisa. Mutta onko Paulus yli 40? Oh. Tai siis 40, mutta täyttääkö se 41 tänä vuonna? Se on, niin. Se kun mä kävin ekan kerran Velobias. Siitähän ei ole kauan, se oli viime vuonna. se oli ihan hirveä. Mä olin lähettänyt sit sinne. Joo. Suden suuhun. Mä olin hakemassa crossikisoihin jarropaloja. Mutta huomasit sä, että Paulus kommentoi tuossa aiemmin, että Jääskeläinen voisi käydä meillä. Että se kutsui sut sinne käymään. Kyllä mä voin tulla. Mutta siis sä olit hakemassa jarropaloja. Crossikisaa. Niin. Ekaan crossikisaa vielä. Sitten sä menit Velobiaan ja sanoit, että... Sitten sä olit silleen, että hei. Kysy Paulus. Sanoit, että Samuli lähtisi. No sehän toimi hyvin. Tyyliin vastasi, että niinku, no mitä sitten? Sait sä jarrupalat? Sain jarrupalat. Mutta ihan samaa hintaa kuin... Tai en mä tiedä, mikä. Sitten mä olin silleen, niin kuin, että en mä tiedä, Samuli käski sanoa. Ja niin kuin ihan karmea tilanne, aivan uusi, niin kuin jotenkin saatte, että vieraalla maalla, toisen ihmisen kaupassa. Ja... Mutta siitä se sitten... Kuin mukava jätkä Paulus on. On.
Shoutoutit. Shoutoutit. Se ihan TikTok meni. Shoutout. Kyllä. Mut joo. Kiinnostaakin. Tuleeko Paulukselta? Paulus on kommenttikentässä koko aika tuolla vouhottaa, tai siis ei se vouhota, me vouhotetaan, mutta kommentoi koko aika. Tuleeko Paulukselta Funduro-kisasta? Tuleeko kontenttia? Tule. Joo. Tule. Odotan Pauluksen Funduro. Mm. Niissä yleensä niissä mennään limitin. Mutta Paulus on ollut Funduro-leirillä nyt, ja sille on painotettu, että tekniikka edellä. Niin kuin osa, siis ratas edellä, niin kuin tavallaan, ei, voimansiirto edellä. Ei, kun sitten se rauhassa, tekniikka Mennään. Edellä. Kuinka hyvin toimii, jos sä meet silleen tekniikka edellä johonkin pätkälle itse? Jos sä mietit silleen, että nyt mä lasken vähän tätä mun peppua ja vähän kädet tälleen ja ekasta mutkasta ulos. Ei se toimi niin, kun sitä mä oon jotenkin aina yrittänyt sanoa, että sillä tekniikalla ei ole oikeasti juuri mitään väliä. Silloin, kun kello käy. Ei, vaan niin kuin muutenkaan. Siis silleen, että et sä voi niin kuin tuputtaa sitä tekniikkaa kenellekin. Se on niin kuin, niin kuin fiilis on ainoa, mikä merkkaa. Se, että miltä susta tuntuu. Tiedätkö, että lemmit sä sitä mutkaa. Mutta eikö Kello on ainoa, mikä merkkaa. No ei, oikeasti. No fiilis. No kun se on just, ehkä nyt ollaan niinku syytimessä, mihin me voidaan aika pikkuhiljaa niinku the core. Niin. Et kello tykkää, jos sä tykkäät. Vena. Siis kello tykkää, jos sä tykkäät. Jos sä tykkäät. Mut pitää olla koko ajan vähän silleen niinku pitää tulla kaksi asiaa siinä ajassa, kun sä käsittelee yhden. Pitää mennä niin kuin bufferiin myös tavaraa. Mm. Et jos ehtii ihan kaiken käsittelemään, mitä tulee vastaan, niin sitten menee pikkusen. Niin kuin. Mm. Et pitää mennä vähän silleen puutteellisilla tiedoilla myös. Mä oon ymmärtänyt kyllä, että Paulus tekee puutteellisilla tiedoilla ratkaisuja ajaessa. Se ei aina pääty hyvin. Ei Veiko P. kommentoi kellotaajuus. Ei vittu. Huhhuh. Mutta on siis, niinku, siis 2020 Enduro Statementit numero 2 niinku OG Stympe kommentoi kello tykkää, jos sä tykkäät Mikko Jääskeläinen 2020. Ja sitten numero 1 oliko se lopullinen uni palauttaa? Mikä se oli? Mitä Lampinen heitti? Ikuinen uni palauttaa parhaiten. Ikuinen Enduro Statement numero 1 2020. Ikuinen uni palauttaa parhaiten. Ei. Ei hyvä. Huhhuh. Mut mä luulen, että kun ollaan kohta mennyt tunti yliaikaa, S1 laskee pikkuhiljaa venäläiset housuun. Luulee, että nyt on hyvä aika lopettaa. Perjantai live 10.7. Mitähän sitä tekisi nyt sitten? Huomenna on tosi huono sää, että ihan hyvin voisi valvoa myöhään. Jotenkin niin kuin laski toi niin sanotusti veden pinta aika paljon äsken. Joo. Toihan on myös niin kuin oma taiteenlainsa toi. Niin kuin, että jos lauantaina on tosi huono sää, niin sitten perjantai voi juhlia. Petää viinaa. Niin. Kyllä. Enduro statement. Mm. Enduro statement. Miten se meni? Jos lauantaina on huono sää, perjantai voi vetää. Vaikka ihan, no me ei kannusta mihinkään semmoiseen, koska oikeasti on parempaakin tekemistä. Mm. Kyllä. Mutta voi vaan istua alas ja pohtia asioita. Joo. Vaikka pyörällä ajamista. Kyllä. Mut kiitos kaikille seurasta. Perjantain live. Aamu 10 sitten. Palataan asiaa taas. Kiitos. Seuraava kerro. Kiitos. Hyvää yötä. Kiitos. Hyvää yötä.